Salaika siis vihollinen, jos ei ne istuu siellä rakennuksessa eikä tee mitään. Pakko se on. Rippistä. Paljonko nyt tykistön kuuluu? Me ei saatu varmaan liikkua tässä briefin aikana. Eikä saatu. Ei varsinaisesti. Ei, tota, kyllä sä haluat kurre. Jakaa meidät puoliksi, että mitä, mitä? Varmaan KK toiseen siihen. Ei saa liikkua paikkaa. Odota nyt, tulpeki. Minkälaista partiot, Kansu? No selvä. Aikaisemmin kuullut, niin toi menisi kyllä täydestä kuin väärä raha, että hyvin. No niin. Otetaan hauskaa tähän näin ja mennä puhumaan takaisin vanhalla tavalla tästä. Hän on nyt puhunut normaalilla äänellä. Niin, niin, että se on enemmän niin kuin opittavaa kuin juttu. Tässä on juttuja, joita pitää tietää. Otetaan KK-peria medikin toiseen ja loput toiseen. Tämä suomen kielessä ei ole sopua. Kuitti. Koko suomen kieli on erittäin progressiivinen. Mikä se on suomeksi? Mä tiedän. Tässä on progressiivinen. Kaksikoneen alfan pitkä. Edistyksellinen. Oliko toi partiojako jossain? Justa se kertoi se. En mä kuunnut. Eli Sinko ja minä. Kakkone, ykkönen, ykkönen. Mennään toiseen ja KK ja... Mulla on radioita, mitä on? Hyvä, me ollaan sininen Furen on. Aika saa sininen ja... Furen on aina sininen jostain syystä. Sinivärinen. Siksi. Kyllä. Niin kumpi johti kumpaa? Metrefolkka. Kumpaa sä ketsu johdit? Joo, niin sinivärinen joo, niin... Revelisin se. Selvä. Revelisin se. Alfa 3 lyhyt YK. YK. Loistava. Saanko käydä luuttaamassa? Puhuuko sä muumi ruotsiin? 3 verkosta. Ilmeisesti sitten. En oikein. Se on enemmän PK-seuraa. Puhetta. No niin, sä vaan puhut jotain riikin ruotsiin. Eikö se puhuta vaasan ruotsiin, mitä ei suomalaisen ymmärrä. Vaasan ruotsiin. Just niin. Okei. Se on todella paksu aksentti. Ei oo. Oliko se sen takia, kun mä naurin? Se on kaikkien muidenkin suomen ruotsalaisten mielestä paksu aksentti. En oo niin Vaasa niinku seudun ympärillä joo on paksu aksentti, mutta Vaasa ei oo. No okei, fair enough, mutta Vaasakin on aika paksu. Ei. Kaikista pahin on kyllä vittu Loviisan aksentti, voi helvetti. Siis suomeksi lausuttua ruotsia. Ai ei oo. Se on kammottavaa kuunneltavaa. Just no, niin. Helsingissä on varmaan kamali. Tosin kaikki puhuu Helsingissä huonoa jotain kieltä, ettei sitä nyt kyllä. Hei Jansson. Kuus mennä. Kuinka tuo ammusvyön yhdistäminen toimii? Pitääkö sulla maastoinen vai? Ei kai. Ei se mitään, se vaan kilahtaa, kun sä laitat sen tuolta. Interactionista. Mitä susta tuntuisi, jos mä ampusin rakentin sua päähän? Miksei meillä on paret? Pidä toi vitun furaan irti, musta mä en jaksa sitä. Mitä Pieto on hukannut kypärää? No nyt se löyt. No niin. Häväriä joutuu kirjoittelemaan. Eiku se voi sling helmet tuolla, eiku yks mentä sitä. Mä saan ampua Johnsonia vai? Mä annan Furanille luvan seurata sua. Eiks se oo kiinni mus jossain? Saat ampua Furan, niin saat sieltä tässä mavin. Ryhmäjohtaja antaa. Ei vittu pientä, missä sun kypärä on. Ryhmäjohtaja antaa käsken seurata sua. Sori. Ei saatana. Kato, se on näitä 3 CP jotain ihme juttuja. Onko seuraa mua? Roikkuuks se mukaan jossain? No en tiedä kyllä, että... Ei roiku. On tässä täällä on. Ei se ei toimi miksi tossa. Miksi se olisi olemassa sitten? Ei kun sosiaaks se on siellä... Ei kun ei ole. Se ei toimi näitten modellien kanssa, mutta se, muistaakseni se pitäisi olla sille, että onko se vyöllä vai repu päällä. Mutta älkää laittako sitä, koska kuolette. No ei ole kyllä kypäristä armas hyötyä koskaan. Jos se on jotain viitostaso tai vaan kolmas taso. Totsi, sulla oli kokemusta metsästä, oliko täällä 200 vai 300 taistelua etäisyys? 12. No vaihtelee, mutta siis sanotaan, että vastamäkihän tää voi nähdä aika kivasti jopa.
600 metriin, mutta pääasiassa metsän sisällä niin kuin puhutaan siitä 200. Nämä mäet siis samanlaisia kuin Cerraroksella. No siis joo, niin kuin, jos sä vaikka niin kuin tonnekin katot, niin kyllä sä niin kuin näet ihan helvetinmoista niin kuin vaihtelua. Tää on tsekkiläistä maaseutu. Ei kun antaa. Niin, eli Cerrarosin vertautuu siis mäkisyytenä. Haluatko joku muuta granaati? Mä voin ottaa. Haluatko ottaa? Kaikki frakit tehdään käkreilta. On mun repus. Luotan itseäni niin paljon granaattien kanssa, että mä mainosin pois saman tien. Sä sä teet sun repulas, kun sulla ei oo mitään siihen. Mäkään odotan, että joku kuolee ja sit mä alan täyttää. Tekas kusella. Niin on luuttaa saakaan sitten. Mä virittelin kanssa joukku, joka on voimakentsu virtellä ton tulenjohtoverkonkin, jos sä haluat joku tommosen. Että mä käyn siellä huutelemaan ensiölle hävyttömyyksiä. Ei sen väliä. Vaan se, sillä jos tulee meidän sektorille jotain tietoa, niin miksi? No ehkä mä varmaan pidän ton joukkojen verkon kuitenkin. Kakkonen on semmonen, mitä kautta pyritään tohon meidän ensimmäiselle paikalle, koska tossa siellä kakkosen... Tossa näköinen toi... M240-modelli. Modelli. Toi on L7. No joo, mutta siis... FM-maki kuin FM-maki, mutta sitten toi on tommonen oikein... Niin kun... Britit ja Jenkkien meriaikaväki tykkää molemmat siitä, että siinä ei mitään ylimääräistä. Se pitää olla lean. Tää koko OVKK. Paitsi kukaan ei pidä siitä. Siis KV-kakossa ei ole mitään muuta vikaa, paitsi ne mitä, millä varusmiehet on päässyt ampumaan. Ja kuluneita. Niin, tai tavallaan no, okay, se, että niitä samoja yksilöitä käytetään vuodesta toiseen muutenkin, kun varusmiehet tunnetusti kohtelee varusesineitä hyvin huolellisesti ja tunnollisesti. Vieflistansa muuten kestää. Mä kerrankin hyvä FPS. Scots kertoo tää sintti juttuja tuolla meidän takana. Kiva, että Jink saat meidät tässä vaiheessa, Ketsu. No, mitä? Jink saat meidät niinku tehtävä kunnolla ja salkkaa. Niin ja miehiä, että mulla annetaan sit naftaliinista joku kiinalainen no. Kalasniko. Eiköhän suuri osa 6-2 saa, karvalakkimalli. Ei, mutta kun ei mulla olisi palveluskelpoisuutta, niin mä... Mut heitetään... Ammustehtoa sen. No sitten välttämättä sulla ei kyllä välttämättä ole... Muutenkaan niinku tota välttämättä ensimmäisenä olla ottamassa. No sen takia mun annetaankin se kiinalainen kalasniko. Ei, kyllä sut laitetaan todennäköisesti jonnekin paikalliseen sähkölaitokseen katsomaan, että tota mittarit näyttää hienolta. No, sitten sä otet vaan, että 3.6. Mä voin tota... Pull. Mä voin katsoa, kun se venäläinen risteily ohjus tulee päälle, että voi vittu. Sieltä se tulee. Oliko meillä kaikilla radio? Oh. Kai se on sitten joku moderni lotta tehtävä, että... Niin, no siis tosi paljon niinku toi väestönsuojelu muun muassa, että sä siellä jossain vittu taloyhtiön kellarissa yrität katsoa, että ihmiset suurin piirtein niinku ei vittu käy toisensa kurkkuihin kiinni ja ei paskana kaikki omaa nurkkaansa. Hyvä homma. Paskanurkkaus. Kyllä tämä ehkä tähän tehtävään, joo. En tiedä, minkä verran ollaan noilla isoilla herroilla säätämistä. Mutta... Sieltä puuttuu logistiikkapelaajat ja kaikki muut palaset, niin niillä on vähän hommat no, levinnyt käsiin. Oliko Reivelikin viritellyt joukkueen verko? On mulla toi alfa. Saiko ne ketään niinku siitä? Jotenkin mä voin siitä piruttelin viritellä Bravon verkoa ja kuunnella, mitä ne höpöttää siellä. Toivon, että se toimii tänään. En mä tiedä. Pidetään alfa verkko. Jolliksä herra, sä oot isäntä, et oo admini. En oo admini, Nurmi on admini. Olenhan vain kiväärimies. Jos susta ei hetken kuulu, niin sä oot... Takkijääkäri. Kyllä. Tää voi tulla meidän kärkimies. Apua. Sä voit vaan luuttaa sitä paremmat aseet. Niin. Jos meillä oli vastassa, mä ees kattonut. Venäläisiä, niillä on joka ryhmässä PKM, SVD, RPG, CSK, yksi termopaarinen kessi. Toi perkele. Jaa, vissiin ehkä GP25 yksi.
Mun mielestä jossain sanottiin, että niillä saattaa olla tota noit raskaat konekiväärejä. Okei. Ei, mitä TPDs käytetty ase oli varmaan RPG:ssä siis oikeesti. Siellä oli ihmisen repus täynnä. Ainakin kontaktia asti, niin tosiaan nää sininen... Siis jostain ne niitä sai. Saat mennä sen KK:n kanssa ihan vähän perässä. Ja tota... Sitten... Sen TAFin tehtävissä vähän enemmän käytetään tavallisia luotta. Ei tällä mitään lue, mitään pistää tota niin. Niin onko PKM:t ja RPG:t? On sualta tuo briefing, sulla on enemy for... Se on... Estimate of enemy action, sitä mä luen tässä. En oo käynyt esim. Enemy consists of Soviet armed forces. Forces in our area composed of mainly from a reserve infantry formation supported with heavy weapons. HMGs. Niin tossa tolle. Niin se voi tarkoittaa sitä PKM:ää siihen ryhmästä, tai se voi olla joku muu. Ei kun tossa on kuitenkin, että PKM:t sit on ryhmätasolla. Mm. No, joka tapauksessa niillä on kalusto ylivoima niinku ryhmätasolla, että ryhmä vastaan ryhmätilanteessa me ollaan kusessa, että sit vaan niinku Furiani tuuttaa aika äkkiä se HE:n ilmaa ja Tempa pistää KK laulaa kuin viimeistä päivää. Mitä sammuksia Furianilla on? HE:tä ja HEDP:tä. Tai eikö se on 4 HE:tä ja 2 HEDP:tä? No niin. Joo. Ei taida olla täydennyksiä muuta kuin kuolleessa, mutta... Joo, no, niin. Ja, no tuolla on yksi laatikko, ei. Mitä tuolla lipun luona, mutta mä en tiedä, että onko se joku semmoinen, että se sitten painetaan jonnekin joukkueen tai komppanian huoltoalueelle. Niin, voi hyvinkin olla. Ja siis meillähän ei ole mitään suunnitelmaa siitä, että mihin ne resparekka ajetaan, mutta katsotaan. Joo, no, radiolla saa yhteyden. Joo, toki, mutta siis tavallaan siis se, että tämä niin kuin huollon koordinointi jää vähän niin kuin marginaaliseksi, vaikka meillä on 2 huoltokuskia erikseen jo kopparissa. Kohta menee. Ehkä pitää vaan ampua niin vitusti, että huollolla on tehtävä. Että ei sillä ole mitään väliä, että kuinka paljon tehtävässä on suhteen ja kaikenlaiseen suunnitteluun, jos ei ne henkilöt tuu paikalle. Se on kaiken ruo. Ruoho kasvaa, saa pelata. Se missään mainitti jotain marssijärjestystä, jos me lähdetään etelään, niin mehän ollaan tässä varmaan ekana jonossa. En mä tiedä. Varmaan Bravo lähtee eka liikkeelle ja mä sitten varmaan sit lähdetään vaan vittu ihan omia reittejä pitkin. Kuka perkelee? Eiks me voida vaan mennä kartan reunaan tästä suoraan? Ja mennään tuohon 380 mutkaa vaikka odottaa. Porterit alkaa paukku, niin lähdetään liikkeelle. Eihän tää se vahinkolokauksen ampuja oli herkkis. Tässä pelissä on varmistin keksitty. Joo, mutta herkkiksen... Niin kuin Herkiksen alkoholismin on varmaan järjestelmä ja keksitty. Kyllä, mä kartalla pysyn. No se. Okei. Okay. Ja sitten muut. Mitä Jonssoni? No niin, Herkki, mulla on sitten 3 HE. Lähetäänkö tosta niinku etelän kautta kieppaseen vai? Tästä. Puran. Työperäisestä maahanmuutosta. Kuulostaa. Puran, mulla on sulle lahja. No. Anna mulla lahja. Aletaan puhun poliitikkaa. Ho! Jonsson toi raketin mulla. Minä tykkään puhua poliitikkaa, mutta se ei kuulu tänne. Sotilaan sulla on 75 kiloa. Hänet on 40 kiloa painoa. Oho, se on aika paljon. Suomen kieli, ei huomio mikä vaikea kieli. Mikä sulla on paino? Anna vaan lisää kamaa, ei mitään ongelmaa. Niin, mahtuuko HE-raketti? Siis mun tavoite on, että mä mun laukauksikään tää eventti aikana. Kaa aina mulle lippuita. Kiltti 2 YK. YK. No niin, mulla on 1 lipas, eli 20 tappua. Mä saan mun laukauksikään. Mä kyllä käyn hakemaan juotavaa, ainakin sitä lähtee käyntiin. Alkaa... Menkö? Ei mitään kiirettä. Minuutti vaan. Ollaan superlinjoja kaikille. Aina vaikka on hyvää rommia. No,
Sitten mennään. Mitä rommia? Let's go. Pumpua. Tiedätkö mikä skotsi mulla on? Ah, se on kyllä hyvä. Barbados vasta maustettua rommia. Helvetin hyvää raakana. Suunnaksi 225. Maailman kalleimmat rommikolat saa sitä tehty, mutta... No joskus voi semmosikin sortua. Yleensä loppuillasta. Mitä, että... Jäähän tähän. Joka vielä lähde kolmiin. Viskejä ja appelsiä, niin me ei voi mitään muuta tarvi. Yritimme varastaa ilmeisesti. Nyt sä voit ottaa mulle sun lippaat. No, no, no. Sä oot sitten jo sammuta. Okei, jos mulla on nyt noilla kivillä, no. Niin... Tätä Raamon passijonaa tuohon lännessä. Toho. Nyt sit me päästäis se kolme kohdaksi. Juuri länne mennä. Tien mutka. Hirveä kasa. Kaikki luuttaa, ei. Skotsi, hyvää päivää. No katsotte, tehdasalue ei ollut kohtelus, se olisi ollut kyllä ehkä parempi. Kuuluuko nytte? Jännäpi ollut. Joo, siellä oli tuolla väärä systeemi tuolla... Nekonta-asemilla on taas siis Eastiin, about 300 metriä, eli sen punaisen rajan, niin siellä kakkosen Eastin puolelle reilusti. Miks se mennä asemiin, katso? Yksi. Kakkonen, ja saako liikkua? Joo, nyt saa liikkoa, mutta sieltä on sykää kaukana. Esko. Noin. Ja ryhmä. Mä Furre kävin hakee vähän lisää, niin tota pääset sitten ihan rauhassa ampumaan. Nonni. Ykkönen, kakkonen. Yksi. Tuosta, sit kun mennään tuonne Sierra 2 tasalle lopulta, niin oliko teillä ajatus mennä tuo Sierra 2 nortissa olevan niin kuin lammenta tuo auke, niin pohjoispuolelta? Joo, me mennään sitten. Jees. Tiedoksi vaan kakkonen ajattelee, että me vedetään se kyllä Sierra 2 päältä suoraan. Siinä ollaan hetken aikaa vähän kauempana toista. En halua mennä sitä aukosta. Check. Onko toi tiaisen ääni? Alfa ottaa nyt ton Sierra 1 haltuun. Ei kun Bravo. Se toinen joukko. Se mikä jolla me ottaa Sierra 1 haltuun. Tuploseita, niin menee hitaampaa helkkiä. Niin, mutta ihan kävelyttää. On tuossa. Aa, niin olikin. Silloin kun ei oo kiire. Painanteista taas seis.
yhtenä ase, missä CR2. Merkiltä itää kolmasta. Northort East. Sitten kun kaikki ryhmät on asemissaan tai valmiita liikkuu näköjään asemille, niin ilmoitus. Kolmonen on. Nopee. Kakkonen on Sierra 2. Noin tavoitteena Sierra 5 tie. Niin pitkään kuin meillä on elossa porukka, joka on joukkueen verkossa, niin se on tavoite. Olettaen, että muu joukkue on taistelukykyinen vielä. Että jos mä kuolen, niin Revel ja Scotsi saa viedä porukkaa sinne asti. Liikutaan ekalle vaiheen. Mut kuunnelkaa sitä joukkojen verkkoa, että tapahtuuko siellä mennään mitään, ekalle vaiheen ei osta itseksi. Pitäisikö meidän kuitenkin laittaa tavoitteeksi, että kuitenkin periaatteessa, jos me päästään tuosta niinku omasta ykköstavoitteesta länteen, vaikka edes puoletkin matkasta, niin periaatteessa niinku pidetään semmoinen kuitenkin niinku sillan pääasema, ettei alata ainakaan perääntymään. Joo, tilanteen mukaan tietysti, jos muu joukkue tuhotaan, niin ehkä sitten kannattaa jotain perääntymistä harkita. No toki, mutta sitten mä en nyt tiedä, että onko sitten perääntyminenkään sitä sen parempi, että mitä me enää sitten siinä yritetään, jos muu joukkue ammutaan ympäriltä paskaksi, että me lähdetään juoksemaan itään päin pakoon. No joo. Että totta kai tikettejä pitää ajatella ja silleen niin kuin ei mitenkään liian pelillisesti, mutta siinä vaiheessa melkein niin, pitäisi sitten vaan puskea eteenpäin. Niin, tuossa näitä ryhmiä, että tykistä, että ei pysytä liikaa samassa asemissa. Sen verran ujo, että oliko vahinkolaukaus siellä. Mun mielestä oli enemmän kalastikuvia. Ampuko kolmesti, niin tuskin vahinkolaukauksia. Käy vähän kurkkaan. Jos neljästi ampuu. Viidesti. Lähetäs me liikkeelle. Mut joo, Furran, mulla on 4 HE. Tää palaa sitten, vaan kun lähtee kahde päälle. Joko. Disconnected. Kuuleeko muut? Toista mitä? Kuuluuko Tessu kyykkäilee? Kuuluu. Reveli YK. En ole huomaa ongelmia Tessukossa. Joo, mulla on yhteys katkaiseksi kokonaan. Onko se ollut joukkojen verkossa mitään liikkeelle lähtökäs? En ole kuullut. Siellä on Bravo jatkat varmaan kontaktissa. Joo, tossa minuutti sitten Tessu-sarvu meni nurin ja kaikki sitten liittyy uudestaan. Ryhmiltä ilmoituksia, kun ollaan siellä ekoilla vaiheella suurin piirtein. Ei mitään vaan. Jaa, sit liikutaan länteen. Let's go. Tonne. Ykkönen on punaisen viivan tasalla täällä kuopassa. Ja kakkonen asemassa, Alfa 21. Tullaan punaiselle rajalle näkevät meidät, jos odottavat. Toi vastamäki on lähinnä vittumainen. Näkyy puolustusasemia ees. Oliks kolmonen jo lähellä? Ehkä. Kolmonen kuopas tällä hetkellä nostaa ylöspäin. Kuit. Huomio.
kakkosella viholliset havaita. En näe mitään asemia. Pisteestä Sierra 3 salto. Oli ihan niinku joku kivitset tai jotain tällaista. Mä näytin. Kakkonen, ottakaa sen kontakti. Tomilla viholliset havaita ja... Menkää sieltä Sierra 3 kautta niiden kylkeen. Kolmannen menkää sitä eteläreunaa, koittakaa ottaa sieltä etelästä kontaktia. Sierra 3 traceriin menee. Joo, kakkonen kontakti sieltä taas kyse vihollisessa. Käännetään vasemman kautta. Yritetään koukata sen huomaan vetä, niin mennään niin pitkälle kuin se on. No, varmaan meistä northwestiin semmonen 150 metriä. Joo, siinä näkyy asema. Semillähän kuuluu, että... Siellä, toi tie vasemmalle puolelle vaan reilusti koukkoa. Niin pitkälle kunnes tulee raja vastaan sitä. Kaikki tien yli salttiin nyt. Tästä hyvässä suojasta. Laittakaa maata ja maata ittenne ja vihollisen väliin. Ja oletuksena edessä on vihollista, että muistakaa katsoa myös sitä. Suprassajia vihollista tulee valkoisiin savuihin ja tuota, sinne ilmeisesti muita omia puskeja. Valkoisessa savussa viholliset omat etenee sinne myös. Ilja, hyvä tulee. Ja kakkonen kaikille tiedolle. Onks toi alhaalla olla äskeisestä oikean puolesta valkoista savusta, niin siinä oikealla puolella kun kalliot viholliset tuli sen päällä. Se kääntö, niin mä oon... Noin 200 metriä edessä suoraan northwest. Kui pitkä sä oot, me pusketaan. Vihollisen asti. Yks. Vittu mä tuun perään, se ei kattelu. Se meidän asemissa jotenkin praava, niin oleta tuottaa niin ne onnettaa niitten puskat tuosta kanaa, jos ne meinaa tähän johonkin. Ne on menossa sinne Bravo PH. Joo, siellä on nyt näkö jätkiä, ne kattelee northeast. Me päästään livahtaa niitten vierelle. Yks. Kartaraja reuna on ihan tyhjä, ei oo ketään. Uskotaanko mä käytännössä kattoo tuonne tota niin Kympraks linnakkeelle asti? Ei ku tapetaan toi vihollinen. Kakkosen kontakti hiljaa, niin meistä northwestiin tossa seuraavan puskarajan puolestaan. Kovaa. Kakkonen kuita. Ja ryhmä huomio, käsky perävaan ravaraakasta. Varoko ajattelee talo yllätys? Saatettiin paljastoon ihan varma, vilahti äijä, mutta kato. Joo, kaikille ryhmäneistä kontaktin kerran ohitte, niin jatketaan sitten suoraan sinne kakkosvaiheelle kaikki. Huomaa. Niin ripois. Siis ammuit sen. Ei se tässä tähtäilee tänne. Me päästään sen kakkosvaiheelle, niin me tilataan sen kohdealueelle. Tykistävä. Meistä 100 metriä pohjaiseen viholliseen kataisteen. Mennäänkö niitä päin vai? Ampuu! Ollaan tässä ekolla tiellä. Sain yhden nortista. RPGssä otetaan sammuttu. Se kakkaa ympärille kaikki jolla.
Savun suunnassa vihollista ylärinteessä. Piksoni. Täällä on jättänyt Johnson maassa. Ampu termopari. Uramiestä Nordmeest. Millä tiedätkö Bravo PH1 on menossa niitä omia, niin älkää nyt ampuko ainakaan niitä. Jääkri. Elo on temppamaassa. Kuitti, pidetään asemia, ammuta. Ampuu vestistä. Lähellä. Voittakaa taistelu. Kakkonen kaikille. Onko omia tuolla Nordeilla kalliolla? Bravo PH1-sellä siin. Siitä puhutaan. Ureni olossa kanssa. Olossa joo. Yks mä jos. Aiko kakkon. Katsi jos en mä. Johnson kuoli. Otitko lippua? En. Nappaa mukaan jos mä. Jos joku näkee tästä kotsia, niin kurkakkaa missä. Ykkönen, kymmenen. Se varmasti jäi tänne meren lähetykseen. Ollaan ylijätetty Sierra 3 ristössä ja muunnossa kaivitusasemista, siitä saa vestiä. Annettiin kakkosen mennä vyörittämään ensimmäinen eteenpäin. Lähdetään pysähty tähän. No pusketaan sinne peräpäätä. Temppa on paikattuna se perätä. On se vaan. Vara nähdä skotsien ruumistossa. Ollaanko me jatkamassa länteen vai hyökkäämässä pohjoisen vihollista vastaan? Katsotaan niin jatkaa, katsotaan käyttää. Kerätään porukkaille toistaiseksi vielä, katsotaan mikä. Onks kolmonen ja kuinka pitkä? Kutti. Kolmonen on ykkös feisistä, kun pari 300 metriä jäätiin vähän jumiin vihollisen kanssa, mut katsotaan mikä tilanne herättä. Paikka on lampro. Okei, okei. Missä temppa? Valkoisen savun lähellä. Valkoiset savusta 10 metriä iisti. Viu taisi onneksi ottaa irti kans. Onko varmistettuja tappoja? Mulla on yksi. Kaksi tappoa ainakin. No niin, pitäisikö savuttaa vielä? Koitetaan pärjätä ilman, niin ei paljasta. Ollaan... 10-2. Näkyykö tässä kotsia, missä pääsi? Meillä on kaksi miestä tota, paskana pieni paikkaustauko. Ykkönen otti käden, jatka etenemistä. Jonnekin se jäi varmaan. Nordissa ammuska. Jos punainen joo, meidän vai ei näy. Jos menee kakkonen, meidän Nordin puolella länteenpäin. Ne ampuu tonne vestiin, sä oot vestiin. Niin sit mä etsän rajaa
West, North, West ja tsekataan mitä nää on. Sierra kolmas vaan. Nää kahdet rakentakantoon. Toisapää 50 tai 200 lämpöä. Reveli saa kun hake. On tuolla meidän kakkossa sen. Jätin lämpöä ja ruumiin vieraan. On eikä päädellä ammun. Onpa nyt ihan mäen päällä. Hei, mua ammutaan. Mä oon siinä mäen päällä ja alarinteessä juoksevat karkkuun. Sain. Joo, näin alueen rajalla West. Sain. Ei ole, oli ulkopuolella. Näkyykö niitä vihollisia vai? Ei, ampu tosi kovin. Ottaako ne sinne Oscar-alueelle irti? Para-aikaa yrittävät, joo, ne maalaa omaa asemaa punaisella savulla. Eli jossakin alfa 1-2 ja alfa 2-2 välissä para-aikaa. Suoraan vestiin vihollisia asemat 300. Mä ammutaan sinne Oscar-alueelle tai sen portille vähän tykis. Toistan suoraan vestiin puolen läpi, näkyy vihollisen kaipattuja asemia, siellä on yksi taistelija. Joo, kyllä. Tosi tie on se alueen raja, niin meidän täytyy edetä sitä pitkiä. Tuota se vielä. Oliko sitä pienosta tietoa? Ei ole kukaan löytä. Voisiko joku pikkasen ohjata mua, että mä löydän tuon noin asemat? Et sä voit mennä, kun ne ampuu siihen kohtaan, mistä näkyy. Vihollinen otti irti tai meni piiloon. No niin, pusketaan tuon seuraavaan. Jos okay. Tuut etelään tämän metsälinjaa, löydätkö mut nimenäytön? Joo, siihen kohdealueelle okay, tulee tykistöä siihen aidan tuntumaan. Missä näin siis? Täkään tuo näkyy puiden välissä. Mikä vestiin vai? Okay. Joo, tie sun. Tulee sinkoa. Pistakaa käyttää niitä mausseja ihan reilusti, meillä on ammuksia niihin kyllä. On kuulemma ammuksia ja mausia, niin saa käyttää reilusti. Jos on nähdä kyllä vielä. On. Joo, kyllä on. Kun aloit jos on kohteita, niin... 10-1. Vihollista Hille 5-1-2. Nyt kun toi tie menee tuonne vasempaan, niin ne saattaa olla siellä ihan nurkassa, mihin toi tie menee. Nyt ei varmaan se putsata kuten... Tämä tulee nyt suurin piirtein Oscar 8, jos odotellaan, että lopukin pääsee. Hill 512. No yleensä KK ruumis kyllä näkyy tuolta. Ampukaa sitä mausin koeheta, mä tilaan tänne lisää ammuksia. Joo, ilmeisesti joku sen. Tässä löytyy tieto ainakin. Tosi seuraava ruumis, vähän oikealla, niin on KK. Se mitään.
sitten. Yksi. Meillä tulee nykyistä, tulee tonttiin nyt. Pitäisikö pysyä piilossa vai kytetäänkö josta perään täällä vai? Kurkkikaavaa, mutta ei edetä hirveästi. Siinä sen kärki on niiden kaivettuja asemia edessä. Kutsuko joku kymmen? Vaikka ei ole pultsia, voidaan ehkä pelastaa. Voitko sä kantaa sitä henkilöä? Niin, jos vielä pystyt niinku dragaamaan kärryä, niin sitten se on vielä pelastettavissa. Ei oo kakkonen huolu mitään kummosempaa. Mitä teillä on se kuitti hyvä, joo? Tilanne. No me ollaan tässä... Mitä mä heittäisin? Sierra Vitoosta Eastiin vähän matkaa. Otetaan. Mä oon Sierra Vitoosta Eastiin kautta Northeastiin joku ehkä pari sattaa. Mehän ollaan ihan just melkein sen luona joo. Et kyllä sä näkyy okay, melkein. Mä oon tulossa nyt, tää tuli lisää porukka. Eikä ne muut paikkaa sitä. Joo, kymppi. Kyllä. Otin luolista, kun huusin tosiaan mikä etanille resupply-hommille. Etene vesti, etkö pitkälle. Check. 100-200 metriä sitä tiedä. Kolmosella jotain puolustusrakentamisen ammuksia, jos tarvii, mutta meillä täytyy olla aika hyvä tilanne. Tuossa on toi torri, me veikkaan, että me ollaan tuossa Alpha 32 markkerilla tällä hetkellä. Tuosta. Tuossa näkyy toi torri, mun mielestä me ollaan tässä meidän kakkosvaiheen markkerissa. Eli Sierra Vitosesta Southwestiin joku 150. Okei, no se tie on sitten tuon kumpareen päällä tuossa. Mennään ihan tonne Southwestiin, mennään tonne teidän risteykseen ja kurkataan sieltä. Sitä on hyvältä. Me jatketaan tänne matkaa suoraan Southwestiin tien suuntaisesti. Tulkaa peräperäistä. Sä tien ylittä suojaisempaa mesta. On, niin saattaa vähän eteenpäin tuossa kivi. Ostaisin äkkiä ylittä vaan. Kymppi kolme.
sinne tielle. Sieltä ne asemat, mistä vähän puhuttiin. Läkää menkö vielä sisään. Kolme kyli. Jees. Meillä on semmonen... Kolmonen, kakkonen. Odottakaa. Kolmonen. Mikäs tää sijainti oli? Kakkostasosta etelään tällä tieristeyksessä. Kuitti. On tulossa perässä. Tavoitellaan tuohon Sierra 5 kautta siitä pikkusen pohjoiseen. Ei ylitä tietä vielä. Joo, kuitti. Se on aika helvetin aukea alue se Sierra 5:sta Northwestiin, että siinä on vaaran paikka. Okei, suositatko, että kakkonen tulisi myöskin saltimpaa? No ei välttämättä, nyt siinä ei ole vihollista, niin varmaan taistelee Bravan kanssa, että kohta sitä voi päästä livahtua. Kuit, mennään katselemaan Sierra 5 suunnilleen. Löytyy reikää aidasta tuossa Northwestissä, jos halutaan sinne sisään. Mä kakkonen ykkönen, mä voisin omalla ryhmällä tukea, että ei mennä sisään vielä, ottakaa ensin silmät sinne Sierra 6 tielle. Katsotaan, miten se näkyy. Löysitkö sä Furia mun ammukset? Ei, kun en löytänyt sun, mutta sulla kevyt kontaksia niitä kohteille. Kantaa. Oskar 6, Oskar 8 jalolle. Hyvä juttu. Niin muuten toi Aura ei enää käy tässä olla. Erään vasemmalla, että... Jep. Sinisille tiedoksi mä etenen teatotle perässä. Niin toi Aura ja hän ei oo enää mennä vasemmalla, että... Sinko pohjois lähellä. Ykkönen, kakkonen, kymppi. Yks. No mennään tätä metsää pitkin tohon. Aidan lähellä, niin pääsen sinne. Tällä sinne ylöspäin, mutta vihollista ei edetä sisään. Toinen teistä tukee ja toinen ottaa sen korkeaan. Kakkonen ottaa tulta nordista. Tulee juovaa ja sinkoa. Sanoisin, että Hill 512. Mistä tulee? Joo, siellä on. Kakkonen jatkaa, siis meidän sijainteostakin, nyt ollaan aika lähellä Sierra 5, siitä pikkusen eastin. Ja jos halutaan pääportille, niin turvallisin tapa tuntuisi olevan, että mennä Sierra 5 koukata niin kuin Southin kautta ja sitten vetää tota aitaa pitkin pohjoissa. Jos lähdetään tästä puskee suoraan portille, niin käy huonosti. Pystellään piilossa tarkkaillaan ympäristö. Saitko kymppi? Respa, että me ollaan Sierra 3 siinä tristeeksi. Lähdetään puskee Southwestiin tästä. Toista. Pietuun temppa mukaan. Niin, elikkä siis kakkosen sieltä Sierra 5 etelään rajaa pitkin pääsemään Sierra 6. Ja arvio se, että jos lähdetään tästä vettää suoraan pääportille, niin käy huonosti. Ne ampuu metsille pohjoisesta. Turvallisempi reitti, jos vettää ehkä Sierra 5 niin kuin eteläpuolelta ja sit jatkaa aidan vierusta pohjoiseen. Niin kuin ihan tonne Sierra 6, kun sä meinasit. Eikö tavallaan tästä niinku... Vai siitä teidän nykyisistä asemisilta, niin sinne suoraan Oskar 8. Joo, siis lähinnä toimissa tuo markkeri, toi Alfa 22, niin se on se alue, mihin vihollinen pystyy vaikuttamaan nyt Nordista tosi hyvin, että juu. Sitä... Kymppi yks. Mikä on tää Bravon touhu niitten face ykkösellä, eikö niitten pitäis pystyä tukemaan sinne 512:lle? Jos ei pysty, niin pitäis ottaa omalla ryhmällä sinne face ykkösen kautta omiin asemiin. Mä oon tässä, ainakin. Missä muutkin tässä metsä? Koetaan sää ykkönen ottaa, me päästä sinne 512. Siis onko sillä niinku kummalla puolella tietysti? Kakkonen, itäpuolella. Niin, en mä tiedä, koetan vaan... Tiedä 6 piste, mä olisin aidon. Ja kävin kyllä länsipuolella teitä kurkkaamassa, tuli takaa. Oliko siinä joku turvallinen reitti? Joo, mä olen länsipuolella, mä luulin, että
edettiin. No oikeastaan nyt mä mietin, niin ei siinä ole mitään erityisen turvallista reittiä, että jos joo, mä ajattelin, että mä käyn kurkkaan, niin jos alkuu vielä sen restun vaikka, niin ei jouduta yllätetyksi. Sitä kohteen etelän puolella, missä sitten kallio on merkikkeen, niin mä luen aika... Testi. Okay. Et se voi olla aika lailla kohta siinä, missä me heitettiin tota, niin pyyhkeet kehään. Joo, jatkakaa vaan alueen rajaa pitkin. Meillä pitäisi olla nyt aikaa saada porukka kasaan, niin päästään sitten hyökkään tänne alueen. Joo, no, ei täällä ole mitään. Juoksen takaisin meitä. Kymppi kakkonen. Jatketaan länteen. Ei kun itse asiassa siinä se on, sä oot just siinä, missä mä kuolen. Jos ei siinä oo mitään, niin ei. En mä nyt nähny mitään. Pavo on jostain syystä vähän keulinut, ne on menossa sinne 512, joten kattokaa mitä ammutte, että ne maastokuvia on meidän, niillä on ne, no, ne varusteet. Toistatko, mihin asti oli edennyt? Kiitoksia. Ne on pitkään, menossa sinne hiilö 512. Kut. Me kävelitte mun ruumiin päältä vaan, ettekä nähnyt mua vai? Kumpa mä ottaa HE-tä vai HDTP-tä? Jatka HE. Kymppi. No ei yksi raamusta mukana. Täältä ilmeisesti on löytänyt aiesta aukko, mistä kans pääsis sisälle. Vartijatorni Nordvestissä. No menkää vaan siitä sisään. Nolla sitä vartijatornista sauttiin 50 metriä. Se on tosta jossain Sierra 5 tasalla. Se mikä aiketaan aukeen jälkeen. Joo, joo, siitä sisään sinne Oskar kanssa. Joo, kyllä. Lähemmä puskemaan. No 100 metriä. Sierra 6 on ollut. Yksi. Puskekaa te sinne ainakin sille viikkaalle toisi kanssa. Tai siihen tien tuntumaan. Mikä sinä noin suoja? Sitä varmasti näyttää. Kynässä ajaa olla ihan just. Mä näytän toisenkin vartijatornin. Joo, Bravokin on siellä jo. Pikkuhiljaa. Joo, sen luona ollaan. Mä näen tempo, mitäs Pietu? Mä oon teidän perässä. No okay. Mä oon muuten vihollisen rekan tuolla vestissä. Mettä. Joo, sä ajat tota tietä, mikä on tuolla joku 453. Kolmannen kymppis. Kolmannen. En osaa sanoa, mikä toi tie tuolla on. Ollaan Sierra 6:lla, kytätään ja odotellaan vahvistuksia omilla paikallaan vai? Ei, se ajo poispäin. Joo, resmat on tulossa nyt. Mikä sä oletat, onko se niinku meistä niinku vestiin, southwestiin vai? Mitä seuraavaksi teille? Joo, kyllä. Vähän sä olet ne yhtä vihollista ei näy sinne sitten suoraan Sierra 6 noille Oskar 3 rakennuksille. Toinen vaihtoehto on sitten se, että mennään siihen se Charlie 1 ja blokataan niitä resmat. Tän muurin, tai tän aidan. On toi Sierra 9 Charlie 2 väliin. Kolmonen kuulostaa hyvälle, mutta te voitte ottaa sen Charlie 1. Täällä tuntuu nyt hiljenevän aika hyvin, niin otetaan kakkonen, mutta se on Oskar 8, niin ykkönen siellä on pohjoittu. Kolmonen. Jatkatpaa suoraan länteen, tulee asfaltitia sitten eteenpäin Westiin, Nordwestiin. Mikä se rekan tilanne, että uusi päivitys, mä en ehtinyt kuuntele. Joku Uraali kävi tossa kaukana lännessä kulma. Se ehkä pudotti respeä tai jotain, en mä tiedä. Mikä sijainti arvio kaukana lännessä? Sierra 9. Jaa, kymppi tie. Olisikään toi tossa observation tower niinku itäpuolella jossa. Voisko toi Sierra 8 oikealla puolella tommonen mutka? 382 mäki tai joku siitä. Kentsu tähän näkee tuolta ylhäältä. Voisko se liikkuu? Onko siellä vielä liikkunut joku? Ja moitettiin joku ei, toinen siellä on, niin näkee sut. Täällä, joka meni aukosta just sisään. Kuka meni aukosta sisään? Joku toinen ryhmä. Se on joo, jossain kohteella joku sniperi. Tuossa näkyy liikettä tuossa lähemmällä tiellä. Kyllä. Tuommoinen pikkuatsi. Kakkonen. Mikä tie? Voiko sä olla? Kakkonen. Kattokaa ne kaikki Oskar 8, 7 ja 6 talot, niin hyvin läpi, ettei siellä on vielä. Tietu vaan vestiin, niin tervät meihin. Kuitti. Me ollaankin tosiaan, me ollaan Oskar 8 sauttiin 100, no. Lähdetään eteneen sitä kohti. Ja kysymys, onko Oskar tuossa 6, 7, 8 vielä omia? Siellä ei mitään ole. Avattu jalkanäkin suoraan tästä tien vaan vestin puolella. Eikö se aika kaukana?
Näkyy J. Onko se kaukana? 400 metriä. No, no. Ykkönen kymppi. Nää juoksee etelänpäin nyt tällä hetkellä. Kun pääsette siihen hille 512 tuntumaan, niin jatkakaa siitä siihen sisemmän compoundin niin kuin portin tuntumaan. Ottakaa se portti haltuun siihen. Varmaan respoi, mitä ne toisen rekalla. Yks. No hei, seuraava käsky. Tavoite Charlie 1, risteys haltuun. Edetään sinne sillä koko jää vähän taustalle, katsoo ton vestin, että tuleeko jalkaviki tänne siellä koon. Ilmoita, kun olette siellä C1 tuntumassa. Eli niin lähtee kärkeä. Joo, kuittiin luovasta lähes liikkeelle. Joo. Kakkonen tiedotaan liikkeelle. Mennään sisälle, Oskar 8. Sitten lähdetään. Charlie ykkösellä. Autsakentsot, mennään tuonne oikealle tuonne aidan suojavallako tiellä. Joo, ollaan tiellä. Mennään sitten vasemmalle puolelle tietä, kun päästään suojassa sinne pidemmän. Pitää olla paljastamatta sille jalkaväelle tuolle. Ja kakkonen tiedottaa, Oskar 8 tyhjä. Ja vihollinen ehkä vetäytynyt rakennetulta alueelta. Ilmoittelevat tyhjiä rakennuksia siellä. Se on Oskar 8, ihan southeast laita, et se ei vielä kerro mitään. No joo. On niin hiljaista muutenkin, kun täälläkään ei näkynyt ketään, niin et oletin, että ne on antanut sen meille. Meillä on sitten oikeasti vaaraa, että me yritetään kolmesta suunnasta sadaa tulta kohta. Sen takia sä oot kärjessä. No näin mä vähän ymmärsin. Ja kakkonen tiedottaa, Oskar 7 tyhjä, edetään Oskar 6, näyttää tyhjältä myös. Voitte ottakaa siinä aidan tuntumaan kanssa sitten, kun olette valmiita. KK Armis, hyvitään nettien vihollista. Ykkönen kymppi. Yksi. Se ei 5 minuutin päästä näy, niin olkaa perässä risteeksi. Ollaan 5-1-2 puoli minuuttia levätään ja lepiä. Kaukana vietissä vastapäässä näkyy yksittäinen venäläinen, joka kaivaa asemaa siellä. Annoin ryhmä. Tämä vähän epäilikin. Rakentaa sitä uutta puolustusasemaa. Oikein. Kakkonen tiedottaa. Oskar 6, tyhjä, ei kontaktia. Kärkisä ottanut hiekkatie. Kolmannen Charlie 1. Noin. Vihollista nortissa, etäisyys 100. Kivillä. Kolmannen kymmenen. Kivien takana. Odottakaa tuleeko lisää näkyviä, niin ammutaan sitten, kun se tulee enemmän. Furean valmiiksi. Toiset periaatteessa lähettää jonkun jonnekin November 8 tuntumaan. Ainakin yhden tiedustelijan partin. Kolmannen saa, meillä on pieni havainto velosta norttiin suoraan tuossa kivillä. Kyttäillään ketä siinä on ja lähdetään sitten sinne. Kyllä. Kukaan nyt blokkaa tänne tietoa, tän sun. Minkä kallion luona sä kutsut? Käytännössä suoraan nortissa, toi kallio. Se taempi vai? No käytännöt, siis ton ensimmäisen kyllä takana jo jossain, tai sen taempan kohdalla jossain siinä välissä. Asia selvä. No. Terää ammutaan tuolta southwestistä. Kymppi, kaks. Kymppi. Ei hoi, ei tarvitse ottaa. Saadaanko puskee lisää tonne vestiin, Oskar 4, Oskar 5. Kun se K1 pääsee siihen muurin tuntumaan, niin menette yhdessä sinne sisään. En tiedä mitä vittu. Sillain, että se kakkonen menee sinne Oskar 4:lle ja ykkönen Oskar 1 ja kakkosen. Ei, mutta ne pysähtyy tai ainakin sitten lähti suoraan Nordvestiin sinne. Väliaikatieto, meillä yksi mies eksyi tuonne jo Oskar 5 Southin toi piikkurakennus, se on siellä nyt piilossa. Et joko ne pysähtytään sinne jatko Nordvestiin piiloon. Mutta odotellaan ykköstä, me ollaan tuossa muurilla, eli Oskar 6 vestiin vähän. Kenelle saavuttiin portin, mennäänkö sisään?
punaisella, mikä tilanne. Me vähän yritettiin ampua äsken tuolta vestistä. Ykkönen, odota ihan hetki. Jos oli se kaukoporukka, niin siirtykää vaan Charlie 1 metsikköön. Jos käyt sä mun arvata pitäis. Ykkönen lähellä. Jatkuvaa matkaa noin. Bravo on Oskar ykkösen sisällä, joten varukaa. Siis asema on, että jäi tuohon kiville joku taustaporukka, mutta mä veikkaan, että lähti vaan kikeen. Ykkönen, lähetä. Oskar ykkönen valmistuneella, eiköhän mennä sisään, jos Bravo on laskeutunut. Kukaan semmoista asemaa, ettei omata, mutta... Kyllä, kakkonen menee sisään. Otetaan Oskar 4 tavoitteeksi. Se on kyllä aika sokea tässä, sotkee meitä noin. Älä on niin varma. Mä tuon Scottsin kanssa pitäen sen Nortin porukkaa vielä piikillä loput sinisestä tonne November 8 länteen. Käykää vähän tiedostelmassa, mikä on mennytkin. November 8. Mitä Scottsi? Tässä. Peturiaan ja Jetu vaan sinne Revelin perään. Punainen on siirtymässä sen Charlie 1. Tarvitaanko me jotain ammustajodennusta? Kakkosella ammustilainen vihreä. Ja kakkonen puskee Oskar vitoseen. Ei oo puhistettu Oskar nelosta vielä. Kalasnikus Northwest, Northwest. Se on varmaan se porukka, mikä pakeni, niin meni sitten näköjään tonne Northwest-kulmaan aluetta. Sinin harjanteen päällä, kuva tuli taistelu, missä sulla on Nortti. Ja tätä taistelua. Jolloin perkaa se tyhjä. Täällä on ammuslaatikoita. Nyt pureastaa sitä sinkoa. Paukuta oikein urakalla, jossa kerran avasita tulee. En avannut mitään tulta vielä. Okei, mä ajattelin, että sä olette siellä munapystyssä ampumassa. Sinne on nyt November 8 kärjessä, ei vielä havaintoa. Joo, jatkakaa tehostusta sinne. Ne on tossa vastapäässä kukkulassa Nortissa jossain. Sinne omat ampuu. Punainen Nortti itse ilmeisesti. Kolmannen kyllä. Mä näen yhden ryssä. Siellä pohjoisessa... Jos sä tuut mun luokse, niin sä voit ampua tästä vaan. Missä otaksä? Vesti. Ja Ketsu, jääkö sä tosiaan istumaan? No bravo. Sinne, jos sä taas silmät sinne, niin November. Jees, alkakaa laskuttaa sinkoa, mä pidän täysistä vesti. Ois aika kova. Oli hetki, tästä parempi. Reveli, saako November 8 suunta silmiä November 7? Oskolin tiedottaa, ollaan Oskar 5 sisällä, täällä on paljon putsattavaa. Hetki. Näyttää tyhjältä toistaiseksi. Kyllä näkee November 7, ei havaintoa vihollisesta. Punainen November 8, Reveli näyttää aseman teille. Suojatkaa November 7, jos vihollinen vetäytyy. Oskar 4, Oskar 5 tyhjiä. Kakkonen asemissa on 4 ja 5. Jätsä vaikka katsoa kyllä omia, mitä tuolta kolmonen pyöri. Novemberkaisella sininen pitää lähisuojaa, punainen tulee sinne sillä KK-lampuun sen November 7, jos näkee, ja katsotaan nyt, mitä tilanne etenee tästä. Vihollista on jossakin Nortin mäellä. Punainen, kun sä otit sinne sen sinkopartion, jatkaa vestiin 50 metriä. Lähellä viu, lähellä viu. Joo, tarkkaan puja ja vähän piileskelee. Mä en kuulla, mitä kokonaan käyden alla tulee. Onko se siellä ykköstalossa? Olen Oskar 1. Onko siellä enää vihollisia?
Ei ole vihollisia. Bravo oli putsannut meidän puolesta. Kuitti. Putsaatteko te? Mitä? No, hoitakaa. Loista. Hyvää työtä. Kuitti loppuu. 10-2. Oskar kolmonen myöskin tyhjä. Ollaan asemissa Oskar kolme ja Oskar viisi. Oliko se nyt yksittäinen näin jäsen? Se on yksi SPD. Eli Oskar tonne November 8. Mä kävelin sen syliin. Eikä meillä ollut omia. Ei mitään, pitäkää ehkä näkee, niin piikillä sitä November 7 saa ampua kaiken vihollisilta liikkuu. Joo, tässä kakkonen jatkaa tota... Joo, ei me ammuta November 8, vaan siis tosi kauas vestiin. Siellä on vaan viholliset. Kuit. Ja 10-2 vielä. Reve oli vielä elossa kanssa. Mä oon testin vestiin 50 metriä, rinnettä kun lähtee alaspäin. Asensella. Furean mukaan. Aamusta yrinnyksestä vaan kysyä, että onko niitä saatavilla. Mä voin tilata. Joo, ei oo akuuttia, mutta ihan vaan sille, että kestääkö tuhulata. Joo joo, siis saa tuhulata, mutta kertokaa vaan mulle etukäteen, niin mä tilaan aina sitten. Jees, no ei sit tarvi vielä tilata. No siis mä tilaan joka tapauksessa tänne. Kyyppi ykkönen tilaa pois vaan. Oot sä Ketsu vielä gameissa mukana? Joo, mä suojaan tätä KK:ta. Jännitettä vaan siinä asti. Onko se Furian sinä vai ampuuko omat meidän ylisingolla? Omat ampuu meitä ylisingolla. Savua punaista Northwestiin, etäisyys on 200. Ne ampuu jotain kaukasta kohdetta tuossa Southwestissa. Vittu kun tuolla singolla voi ampua 1500. Hallilla näkyy taas liikunta. Onko siinä jotain hyvää reittiä puskeet? Joo ei. Break, break. Vihollinen pakenee tietä pitkin Northwestissä. Ampukaa pois. Singo, jos huomaasi asfalttitiellä Northwestissä, niin siellä pitää jäädä kaksi jätkää ainakin, kolme jätkää ehkä. Asfalttitiellä on, tossa toi kaukainen tie, okei. Okay. Joo, näkyy. Tulta. 30. 800 metriä ehkä. Takavaara. Tilan. Novemberkaisella, että heistetään ammuskella vähän November 7:lle. Tässä oli yksi SVD. Meni vähän yli. Otettiin haavoittuminen siitä. Ammut uudestaan. Niin te olette November 8 ja ammuitte November 7. Siinä on kuin 400 metriä siihen tiellä. No nyt alettiin ampua, kun havaittiin ekan kerran vihollista. Kut. Oho, nyt on aika hyvin! Ottaako ne irti siinä? Yrittää ainakin ottaa, mutta kuulemma osui just sinko päälle, että ei varmaan hetki. Lisää vaan purea. Nyt ammuksia sulle saadaan. Siellä tulee lisää jätkiä pakenee niistä äskeistä räjähdyksistä oikeelle. Ykkönen kymppi. Oskar ykkösen Northwestin kulmalle tuli heitintä ilmeisesti vihollisen, jos siinä oli kuin ryhmä, niin saattaa ottaa hittiä. Vähän jäi Furea vaan jäi, Furea pikkasen Northwestiin 50. Ottakaa. Siinä on yksi ukko, joo se ampuu. Se vaan oli just puun takana. Tarkoitatko 5-1-6? Joo. Kakkonen. Puskekaa te jonnekin November 7, siellä vähän eteläpuolella. November 7 ja siitä etelä. Raketit loppu. Niin sinne tuntuma. Reveril on 2. Etu antaa. Mä otin kaiken jo pekkiä tänne tulee sitä ammus täydennys tänne kohteelle kohteesti. Jos joku tarvitsee ammuksia, se tulee tuohon uskan melote. Paskeena jäi henkiin, kun se oli DP:tä.
Purean. Etelään. Kemppi 3. Se on 4. Kiitos. Ei se ole mahu edempää. Mä lataan niin. Mahtuu varmaan yksi vielä. Tai pidä kannas vaan. Onko reveli velos? On. Urjanin takana. Joku vihollinen ampuu mun mielestä. Jo ujoja laukauksia Nordvestistä. Kymppi. Isä lähit. Singo täydennys. Punaisesta. Kohta Oskar 4. No eikö saattais meidän vieressä? Furiani ihan kohta, Oskar 4 sinko täydennystä. No Nordwest West. Oskar 4 on aika kaukana kyllä. Se on joo. No tosiaan mulla on nyt 4 rakettia kannassa, niin pärjään kyllä vähän aikaa. No se juoksee vihollisiin se Southwestin turnilla ainakin. Et... Se haluu vähän häiritä niitä. Siinä tornilla vai? Joo, sillä on ihan syviä. Jos sä haluut, niin mä voin lähteä nyt jo juokseen sinne Oskar 4:lle hakee niitä singonauksia. 30. Hae vaan jo. 3. Siellä kuulemaan viholliset ottaa irti näissä November 7 eteläpuolella suuntaan Southwestin, se tien eteläpuolella. Okei, okay, meillä ei vielä havaintoa, mutta... Ei, se on jossain kuusien katvessa. Joo, no Johnsoni sen näkee, että se nyt voi... Ei siellä November 7 on kuulosti mettässä perääntöä lisää vihollista, mitä havaintoa. Misäs nää Bravon sankarit on teiltä ampumaan omia sinne? No jossain siellä kovansa siellä näin. Mennähän se hiekka teillä. Kuulemma pohjoispuolen. Ja se on aikaisemmin numero 7. Kakkonen tiedottaa, että pusketaan näihin kolakopsiin saavuun nyt. Se on Reevelen koski vestii vähän, jos numero 7 eteläpuolella on ketään. En tiedä taas tietysti ilmoituksessa kyllä sijainneista voi olla vähän epätarkkoja. Ja vettä on niin perkeleä, että kyllä ne livahteleekin tosta varmaan ohi. Kyllä on tommonen osittainen näkyvyys ton November 7 risteykseen, mutta en mä näe mitään vihollisia ainakaan. Ja pystyy ihan helposti juoksemaan tosta meidän ohi. Me ei pysty näkemään noin kuusia. Tässä me mennä tonne alas siis. Joo, ei mennä vielä. KK vielä noussut. Temppa on elossa, mutta mä saan sitä henkiä, tai siis niinku hereille, että mitä ehdotuksia. Markko ja epinefrin ja laitaa veripusseja, jos puuttuu verta. Ne on laitettu. Furean, vielä. Sitä on aika semmoista iskemistä, että Northwestiin siellä aika lailla keskellä mäkeä. November 11 korjaa. Keskellä mäkeä, tossa tota rinnettä siis. Niin, siis se vastarinne, niin siellä vissiin aika lailla korkeammalla kohdalla, niin siellä suunnalla alkaa olla joku lisää tyyppejä. Sieltä on otettu Josso käy tiedustelemassa. Kallion luona vai siis? Aika lailla keskellä sitä mäkeä siitä vestiin, siitä aikaisemmista iskimekohdista. Ketsu tiedoksi vihan näköjään päättää ampua tykistöä tänne tota, niin mäelle, missä me ollaan. Tai mihin mä menin. Joo. Ja Furelle tiedoksi, November 11 oli havaittu tarkka ampuja. En tiedä näkyykö tältä meidän asemasta. No hädän tuskin näkee sen täältä, mutta... Näkee temppa ylhäällä. Liikaa puita kuin tosiaan, että näkisi jotain yksittäistä tyyppiä. Jos näet tuon Observe Towerin niin, ja kantaman riittää, niin ammus sinne pohjalle yksi. Niin siellä pyörii porukka. Kene on November 6. Joo, kyllä sitä voisi tehdä. Southeast 105. Punainen pystyssä. Noin kuitti. Lähden tulee takasi. Sininen, eikö tossa te oottekin? Okei, löytyy. Siis kirjapäistä vihoin ampu tykistöön siihen, mistä toi tota, niin omat oli ampunut singolla pidemmän aikaa. Niin se mäki on ehkä jo siellä omia.
siellä ei välttämättä vielä. Joo, Fure, siellä kun kiikari vie sinne Observation Toweri tässä niinku tällä puolella. Kympi kakkona. Ja toi on kai SVD, mikä tuota ampuu kolme. Kakkonen. Se nyt ampuu mua. Ampuuko sä sitä eteen? Joo, kakkonen. Missä Pestä meet? Ei, kakkonen siellä Alfa 1 kolmosen tasalla. Ja jatketaan vestiin tuohon November 7 tuntumaan. Ja tosiaan omia on tässä Alfa 1 kolmosen eli pohjoispuolella. Näillä. Ei vittu. 900 metriä. Ammuko uusiksi? Älä vielä, katsotaan jatkaakseen liikkumista. Tai näytti osuvan ihan viereen. En ole ihan varma, mutta kyllä mä luulen, että pelästyä. Pelastui ainakin jo. Lähet toista kertaa siellä käymään siellä Oskar nelosella, koska toi tarkka apuja huolestuttaa sen verran. Joo. Saatko sä yhdet ammukset? Mä otin sieltä 4 HE:ta. Joo. Mut siis meillä on toisin sanoen saavutussa tarkkaampuja. Kolmonenkin. Niin missä? Oletteko te vielä siellä November 8? Joo, munkin mielestä tuli saavutus. Ollaan November 8, yritetään se 7 täystää, mutta on varmaan livahtanut sitä ohitte, kun ei kunnon havainto vielä sitä. Mimmonen reitti sieltä olisi mennä sinne November 9? Voi kyllä tulee vessistä. Kyllä tuota solan pohjaa pitkin pääsee, kyllä ne meidät havaitte, jos haluavat näkyy tiedostella, mutta sinä, se on se suojelin reitti November 8 tästä pohjoiseen solaan ja suoraan länteen November 9. No ottakaa sitä suojasta reittiä November 9. Suoraan sen vittu tyypin päälle, ei vittu se kuollut tosta. Oikein. Hei, uudet käskyt. Solan pohjaa, norttii, sen jälkeen länteen kakkonen. November 9 tavoiteks. Seuraa sitä tietä suurin piirtein meidän November 10. Kuitti tälle. Ja mikä ykkösen tilanne? Liikkeelle. Ykkönen 516, mä kyllä taas se mies oppimis. Ja rätti äsken Rasta 4 kuuloa. Jostakin November 7 lain. Loistava. Hyvä, eli Hill 516. Ja ollaan kärki. Se on siis täällä on niin paljon kapeita alue, että täällä voi olla väityksiä täällä mettässä, että ollaan valppoa. Hyvä. Eli kakkonen lähtee puskeen November 7 länteen. No sininen kärkeä ja punainen vähän matkan päästä perässä. Tämä on Revelen ja kanava meni näistä Beamsten kivien ohjaan solan pohjalla. Ykkönen kymppi. Ykkönen kymppi. Immoneen. Herro! Ampukaa niitä vihollisia paljon. Ammutaan. Paljon. Mitä suoraan länteen? November 9 melkein suoraan länteen. Joo. Ja koska meidän norttipuolta ei ole putsattu vielä, niin varaudutaan myös meitä muuta selkään sieltä. Koita puskee se sautista vihollinen, mitä se ykkönen nyt ampuu. Todennäköisesti. Edessä on muuten linnan joo, tai kakkonen puskee nyt tuosta November 7 suoraan vestiin. Kuinka tarkennetaan se? Tässä nortissa menee joku oma ryhmä, joka ampuu tällä hetkellä. Niin monen kertaa, kun se kärkii. Okei, siellä on siis kärkiryhmä myös. Edessä kuuluu laukaukseen. Joo, kakkonen näkee nyt, ykkönen ampuu. Me ei voi saa vestin puskelun niin avoin. Niin siellä on vihollista. Pusketaan vesti. Missä? Siellä kalliolla edessä. Puskakaa nopeasti vestiin, ne ei näe teitä, kun tuutte sillä pohjalta. Pyydänkö heitintä vai mennäänkö vaan päälle? Nopee heiti, jos saat. Onko Sinko on nyt ensin ampuu sinne keskelle? Sinko on nyt useampi laaki saman tien. Joku oma ryhmä myös. Ei kun näkö omia taloja, joo. Kympi kolme. Mä en tiedä, joku yksittäinen laukaus tuli mun viereen. Mä en ymmärrä mistä. Ilmeisesti ampuu nortiistiin. Mennään vasemmalta puolta, niin enää. Onko tota heiti valmiudessa? Sinne vaan keskellä. Siellä juoksi yksi. Voiko vähän täsmentää, että minne keskellä siis? Se olisi noiden
tossa toi eka kivimuodostelma, niin sen taakse. No, mulla ei oo... Mä joudun vähän juoksemaan takaspäin, että no sä voit tulla myös tänne, missä mä oon Southwestiin, niin... Jääkö joku meistä ampuu tänne takaa? Minä ammun sille kalliolle vähän. Kolmonen kyllä. Kolme. Siellä ammutaan niin jo. Niin onks sinä November 9 ja 11 Auto välillä, tulta. Niin onkaan vihollista. November 9 tautaa kevyttä tulta toistaiseksi. En näe. Mut sieltä kiviltä. Kauimmat kivet siellä kukkulan päällä. No just sinne. Ketsu, perotaan tykistöisku. Voiks vähän muutkin laittaa sinne tulta, niin... Mä pääsen tästä eteenpäin. 10-3, ei oteta vielä sitä tykistöä, mutta se on valmiudessa, jos tarvitaan. Me nähdään siellä November 11-9 välillä, niin on tosi paljon vihollisia. Me ammataan tykistöä. Laita fureen vaan pidemmälle. Okei, vihollinen saattaa ampua meitä, jos katsotaan. Mä saan mut vielä. Kenen toisinko oli? Mä olin vihollis. Jetsos, pihataanko nyt käytännössä kattoo meidän päälle? Joo, tosiaan on loppu. Ei me olla vielä noin vaan. Kallio on oikealle. Ja heli kallio on oikealle. Älkää edetä, älkää edetä. Sinun näyttäis olevan jossain November 10. Me vedetään pappiin. Siitä edelleen 508 mäki. Ja siitä edelleen kohti Alfa 24. Siellä on vihollista on paljon November 11 ja 9 kallioilla. Joo, me pyritään tuosta November 10 kautta sinne tota niin, pihun päälle. Älkää mennä, me tilataan sinne tykistöön, älkää hirveesti edetkö. No niin, omaa heitetä tuossa November 9 ja 11 välillä, sit kun ne on tippunut, niin sit mennään päälle niin, että oksat pau. Pyydä kenttä sitten sieltä joukkueesta, että ilmoittaa kun ne tilaa, niin tota myödään munat turpeeseen splashin kohdalla. Joo. 10-3. Kivi toho suojaksi, että jos tulee heitintä. Kivi! Kakkonen kontaktissa, vihollinen November 10 ja siitä tommonen Southwest. Harry Potter ei viisasta kivi. Se on aika tyypillistä tyhjiä kohtia sieltä latatykistä. Itse asiassa. Onks mä ketsu edelleen sama tavoite, kun pyritään pääsee tuonne November 11. No 9 on nyt tällä hetkellä se käsky, mutta me nyt ilmeisesti ollaan melkein siinä.
joukkoille tiedä sitä November siltä. Niilo 11 ohitte creeping parke. Minuutti 40 splashiin. Koko kunnossa. Puolitoista minuuttia niin alkaa tulee, liikkuva reini. Näetään sen perään sit kun se vähän etenee. Ampuksia Hill 516, kiitos. Käy oikein juomaakki. Puresko tarttee, niin Revelin on kaks kutilangos kanssa sinne kaa. Jes, mä sen siellä, mulla on pommi kanssa. Itä laittaa. Yksittäinen akso tossa. Sinne kukkulalle tulee immonen nyt rekka. Splatsiin 20 sekuntia. Se vihollista. 20 sekkaa splats. Saiko kolmannen? Slammeri jossain vaiheessa, kun täällä on mun haavat. Sit mennään seuraava kivet, Marsman. Yes. Nää on tossa kivillä, Furion. Tää on ensimmäiset kalliot. Liikkukaa silleen, että teillä on puu ittenne ja etenemisen välissä, niin ne sirpaleet ei tuu silmille. Jatketaan kiviltä vai eteenpäin, se oli liikkunut niin pitun nopeasti toi. Joo, niin se ei enää siinä kohdilla. Mennään päälle, ja kun päästään päälle, niin otetaan asemat ja katsotaan mikä tilanne. Espäin ottaako? Jos tänne kalliolle saapu. Aa, tossa saat. Southwest ammunta. Tykistö ohitti, tuli muutama hyvä osuma ainakin nyt se kun otettais haltuun, niin olisi aika hyvä kolmonen. Pystyykö kakkonenkin hyökkää? Kakkonen ei tällä hetkellä, meillä on vähän miehiä maissa. Kakkonen laa asian kohta. Ysin ohitte tuntumasta. No tässä vähän avoimaa. Eteenpäin yhdellä tästä mennään. Kuinka pitkältä oikein ote edennyt? Kohta November 11. Okei, okay. No mä tuun sinne päin sitten. November 11 tasalla on talo tuossa etuoikealla, niin sinne. Furion, tuu tänne. Missä on tänne? Onko se etelä siis? Joukkoille tiedä, että Bravo menee nyt koska mä oon tässä aukeamalla. Kohteen eteläpuolelta tän aika hyvin. Ei, meni katsoa viestistä vastaan. Mä oon ihan näiden kappeli. Kivien vieressä. Onkaan siellä kivien vieressä täällä. Kotsumassa. Mä oon sen vieressä. Pikku tulta eteen vettiin kivet. Eikö pysty edekään vasemman puolen? Vai missä? Aa, näkyy.
There we go. Here they come. Fucking hell. Fucking hell. Bravo 1 squad lead disconnected and we don't fucking have a squad hell, lead. Hello, wait, fucking you. Fucking you. Right, Bravo never in mind. The right truck, please. Bravo in the right truck. You fucking what? Bravo in the right truck. All Bravo. Alpha left truck. Bravo right truck. All right. Bravo right truck. Bravo right truck. Right truck. Okay, Rukkari ei ollut mulle ammuksen. Why we switching things, bitch? I'm scared. You should stay on observation tower, by the way. If you're still alive, stay on observation tower. That's the big tower, the biggest thing. Ai mitä Fure, mitä sä teet? Kuoli. Ai jaa. Noin. Virhe. Semmosta joskus. Saatteko tapettua nyt yhtään? Niin kaikki kuoli siihen kivellä sillä konekyörimiehellä. Paitsi takku ja... Onks temppa kuollut? Onks temppa? Neit. Täällä kuskia. Temppa on kuollut, joo, se respas munkaan. Aika se... se Big John varmaan ainoa, joka on hengissä. Mikä ne ottaa tykistöjä niissä? Ja suolaa se ja saa. Vihollista. Pietu, paljon sulla on sinkoa? 4. No niin, mullakin on 4. Hoeta tietysti velkästään oli TP-nkin pois. 30 sekuntia, niin tulee viimeiset kuulat kohteelle. Hyvä tytöt, nyt mennään! Kohti seuraavaa respaa. Kurea, miksi kuolit? No, te kuolette, niin me päätettiin loput sitten tietyn kanssa, niin tietyn käskystä. Sinne meni sitten henki. Siis me pyörytettiin sitä vihollista, ne otti irti, mutta sit siihen jäi joku yksinäinen konekivermies. Sen kiveksen taakse, niin... Niin, mä taisin kill-treadata sen kanssa. No sen takia toi otakku onkin hengissä, koska työ sitä kuitenkaan onnistunut tappaa. Kempi yks! Se vaan. Mut niitä perääntyviä sillä sun. Kempi yks! Kempi! Kuka ne ottaa nyt tulta tuolta etelästä torpilta? Onko sitä putsattu? Kohdellaan ei oo nyt omia, sinne tuli tykistöä, kun omat menee nyt kohteelle. Ok, kiitos tästä tiedosta. November 10 tulee ammuksia minuutti. Ykkönen on konahtanut, siellä ottaa turpaa. Ja kakkonen tiedottaa, ollaan menossa sisään. Missä ne on? Kohteelle. Tornin pohjoispuolella, jos se ottaa tulta tornilta. Eiks toi toisessa autossa ollu kans Bravo niin perkätöstä? Joo, ne meni kuoleekka sen. No, mennään mekin tuonne November 11 kuolee kerro vielä. Oot kuolemisesta puheen ollen. Se kohtaa vihollista, kone sisällä. My legs. Ai, kepäläiset tota saatana... rikkiä tänä. Like, what the hell happened? I hear a tree because of frame lag, I'm sorry. Oh. Happened. Why are my legs teared? What's the point of these safety belts if they can't even save us? Chaps, you have arrived at November 10. Nice, thanks. Thank you. Thank you for flying with Uber Eats. Wait, I'll take a hit, get a plug. Noniin. Laitoiko raketit? Hei, mehän on kuoltiin ihan tuolla. Rinteen reuna. Kastiketta. Mä näytän kyllä nyt saatana tuon... Akku on se osu. ...horkun tosta. Ketään ei osu kolmesta? Ei ketään. Joo, niin jätä akku kuoletteks. Jääkö vasta? Kyllä. Otan yhden singon, voi jättää muuta. Ehkä on täysin kohteella, samalla kuolemastosta hallussa. Putsataan kohta loput, pikku paikkaustaako? Kymppi kolme. Pietu, saaks lisää rakkeen? Kolmonen saapu respolla November 10, ollaan 6 hengellä taistelukykyisiä. Reeveli, otaks muutaman rakkeen?
Kuitti mä otin yhden, mietit pitäisikö jättää mullekin joukkueelle jotain. Loput pitäis olla siellä. No, ehkä tii mennä kohteelle, mutta ei me varmaan ihan sinne mennä, niin tota... November 11. Joo, Pitchan taas tajus, ollaan Observation Pointilla kakkosen mukana. Mennään tänne jokin. Minä vaan. Näkeekö kaikki kartat? Tänkö se varmaan enää. Asia selvä. Toista. Tultiin näistä November hyppyä. Ollaan tosiaan jo kuten raunioiden sisällä putsataan. Joo, oma putsaus aluetta, niin mennään tonne rinteelle ja sit lähdetään tonne Southwestiin kulkee ja... Kiikalla tarvitsee siellä apua missä. Kymppi, kakkonen. Joo, no, astu. Kuule, tota. Kakkonen kaikille. Observation toweri sisältä tyhjä. Omat on valannut tower. Kattaisko tuon vestin kappelin tuolta vastaväestä? Ykkönen, kymppi. Yksi. Mitä se on? Niin, heittimestä ollaan pienessä kontaktissa olanan länsipuolelle metsikköön. Kuitti, eli ei kovaa kontaktia. Mutta ei, siis mutta suoraan suosittelen, että olanan kylään ei mennä sisälle. Ne oli tunareita, niin niitä ei tarvitse. Jos käsky käy, niin sit mennään. Jos käsky käy, mutta jos käsky ei käy, niin mä suosittelen, että on aika vittumainen pyörittö. Kun kolmonen pääsee sinne Observation tornille, niin... Observation point tonne vapaa vihasta ilmoittakaa mulle ja kakkonen lähettää ne kolmosen miehet sitten niiden kolmosen luokse. Mennään Observation towerille eli Southiin, Southwestiin. Mä otan kakkonen siitä asemat Southwestiin. Ja kakkosella on meidän ylimääräistä äijä. Sillä on meidän kakkonen. Me Southiin sinne määpäin. Eli toweriin South-Southwestiin. Joo, mikä tää konekyveri on? Me lähdetään kohta sitten tonne vitosvaiheesta kohti. Tulkaa pois sieltä rinteltä tänne Southiin piiloon. Paras kohta ylittää, toi tie on suurin piirtein tuossa Alfa 2 vitosen talon kohdalla. Towerille Southiin. Meneekö jo verille? Towerille South. Kiitos. Joo. Selvä. Onko se rakennus räjähtänyt, kun me ei nähdä sitä? Takko, me tullaan suoraan pohjoisesta teitä kohti. Ja kolme tuntia saadaan tulla täältä pois. Kuitti. Oliks takkua hengs? Missä te on? Ootteks te vielä siellä niillä päällä tästä? On se täällä nyt. Ollaan tarkistaa tilanteen, kuoliko mulla oikeesti kukaan. Sano sille, että vaihtaa takaisin kolmosen päällä. Sitten hetkeks ottaa irti, jos nyt tykistää. Joo, se just hapki. Kättä niinku sen verran vapaa-aloitteessa. Ok, kukaan ei kuollut. Väärä hälytys. Joo, siellä kaappelilla on vihollista. Otettaisiko sinne raketti? Mä sanon sitten Herkikselle, että Scotchilta löytyy sen puolella, niin paikkaa. Se kysellä. Mä otin raketit. On se vähän kuollut. Noniin, siinä on verta. Eikö saadaan medikki online? Ja mitä nää on? Kai me otetaan kantoon nää. Kakkonen, kolmonen, kymppi. Joo, kun saadaan toi medikki online, niin saa paikata meidän. Meillä on HV ja tosiaan. Ei tarvitse kuin sitoa vaan. Kolme. Ootteks tänne siellä Observation Towerin? Kyllä. Kakkonen on siis kohteella. Tähystyttää bestiin. Kuit. Takaisin. Mä selvitän alku. Ootteks kontakti? Kakkonen ei ole kontaktissa. No niin, nyt sulla on urakka, sun pitää hommella meidän kaikki kuntoon. No, mitäs teillä käy? Ajettiin puuhun.
Mistä hei, mistä nää ammukset oikein niinku... Onko silloin toista, mitä? Paikka huonosti? No niin. No ei se mitään, otetaan nyt haltuun toi viimeinen metsä kuitenkin. Spawnilla. Right chaps, there's only one of me, so all of you get into the left hand truck, please. There's only one of me, so I need you all in that truck. Kaikki kyytii, vasemman puolimmainen. Are the majority of you alpha? Yeah. Okay. Majority of the same fucking squad that got hit by artillery. Alpha kilo. Mä pistin mihinkä voi tulla. Alpha kilo, I've got reinforcements for your platoon. Where would you like them over? Good. No niin. Alpha kilo, roger, November 10. Anyone? Yo, hey. How many Bravo guys do I have in here? One. Roger. Kent, siellä lopputokset kuulolla. Siinä on sitä purea muuta toinenkin sinko, että voitpa sen ottaa haltuun. Joo, me luutettiin teidän ruumiin, mutta jätettiin ammukset teidän ruumien luo, että voitte käydä nootaas, jos haluatte. Noniin, eikö jättä mennä kaikki sieltä taas samalla lailla luuttailemaan? Tältä tavalla ei käy. Heitta, kusiahan voitte. Ai Kents, vihan oli vaan huono häviäjä tilasta pistöä. Joo, niin, kyllä. Niin. Miks? Kaikille veri valumaan valmiin. Kaikille morfiinia ja tippaa. Voit ottaa kuolla siihen, että saa liikaa verta kehoa. Häröhän on meistä se lekuria, rekuria lähinnä. Voiko kuolla siihen, että laittaa itselleen tipan verta, tuleeko liikaa verta kehoa? Siinä mulla kävi se radio, varmasti pitää sanoa. Alfa pysyy autossa. Niin. Onko siinä sit tulee jotain komplikaatiota? Että itselleen tipaa verta tavallaan, että tulee liikaa no verta. No, he's not. Bravo guy's out. Bravo out. Bravo guy out, roger. Siis, kyllä. Bravo? There's still Bravo. You get out now. Oh, okay. Is he out? Yes, he's out now. He out. Perfect. Ihmisiin tiedä, että se on Bravossa. Jotain vitu haltia kieltä nää muut puhuu. No niin, on hirveä kakofonia, kun radiosta huutaa, tota porukka puhuu ihan mitä enkeli kiiliä, niin vaikea se on tajua. Äälee kyllä mennyt takaisin. Miten meillä on kaikki meidän joukkueen konekivääriä on periaatteessa samalla penkkirivillä? Ne kaikki HE-ammukset on sit siellä Observation Tower kakahokka. Kuka menee? Mä voin mennä. Ei se mene enää vettä keskitoista. Loitti on se, että sinne ei mene. Täällä ketään henki? En tiedä, ykkönen ja... Saanko kaikki R-jit samassa väjästä, että mä voin mennä 12? Kolmonen varajohtaja. Kolmasen on tulossa niin November 10 noin täydennyksi. No me liitytään takaisin. Et mä käyn siellä tornilla ja tuun sitten teille. Joo, jos te ootte siellä niin se kolmonen, niin ottakaa kun tuutte sieltä restosta, niin tohon November 12 joo. Eteläpuolelle. Me ootas siellä lähellä, me nähdään teille. Valmistautukaa ylittäin. Me ollaan teistä saatu vestiin.
loppukoppu November 12 etelään 100. Muurejan saaks kaksi ihmistä, niin kaikki singlella kakset. Tai riittääkö yksi? Tarviko kaksi? Ykkönenkin. No, paljonko mahtuu mukaan? Mikä ehkä on hakemassa, katsotaan muuttuu tässä. Olen November 12 ja täydennys katsaa. Täällä on mukavan märkkää ja perseesti. Onko meillä kontakti? Ei. Ei. Tai ohjeistaa itsensä November 12. Ai itseäni kesken November 12. Me ei näytetä meidän päätä tonne, missä olisi kontaktin. On varmaan se vihu vielä. Nyt otat kontaktin. Kolinalla. Otan kontaktin. Hausalta. Nauroin. Ankarasti. No oli tehokas. Vittu, että kuoli nopeasti. Siis niin, tossa oli aika moni näkymää niin meillekin, kun me tultiin sinne etsimään teitä. Niin neljä ruumista niin vierekkäin. Joo. Eipä juoda, eipä vuoda jalat enää siitä puuhun ajamisesta. Ei. No, mä oon tyhmä. Kakkonen ottaa tulta Nord-Westistä jostain, ykkönen pystytkö tukee? Joo, mä paikannan, se on varmaan siellä polana lännessä, alat ampumaan. Noniin, jäämme tähän piiloon odottamaan, ettei meitä ammuta. Siinä vaikuttaa vihollisille. Ei tällä hetkellä, mutta kyllä sitten kun päästään tuonne talolle, niin varmaan vähän parantaa. Quintti, mä haluan, että otat kontaktin vihollisen. Kuutti. Kolmonen kymppi. Kolme. Mä haluan, että te puskette sinne alfa 35:lle, kun pystytte. Kannattaa mennä siitä alfa 2:n kautta. Kuutti, lähdetään minuutin päästä. Ketsu perästä, kun mä tahdon pääsen liikkeelle. Mikä siellä kestää? Kakkonen kontaktissa Westin suoraan. Löysikö takko mun olettavasti jossain... Löysi Immo se, sä sanoit toista Westin. Joo, X-Ray 1 taisi siitä vähän istua. Mä oon Southeastin Immosesta. Joo, Southeastin Immosesta. Oh no. Seuraava käsky on edetä alfa 35 merkillä. Totta, me ollaan nyt täällä niillä 12 puitteilla. Kakkonen on edennyt jo omalle merkille tuohon länteen. Siinä me ollaan jotta. Mihin ketsä sä hauset mun tuleva? No tuota Niilon kautta vielä, niin lähdetään tästä sitten. Siis numero 12. Joo. Muut valmista tuli. Onko mitä kontakteja meillä on? Se onkin tokka.
kivellä ammutaan se, mistä te olette. Kakkosella kontakti viholliseen, joka on jossain X-ray ykkösestä. Ammutaan, pitäisikö mennä Eastin kautta? Tossa niinku vastarinteessä. East on väärin. Joo, mutta jos me lähdetään tästä suoraan etelään, joo, niin ampumme tuohon rintään. Joo, sinne me tilataan nyt para-aikaa. Ois tollanen vihollinen, joka kiikaroida, voiks mä ampua sitä HL:n ammu. Joo. Jos te pystytte suppressoimaan, niin ois aika kuva. Tulee kohta morkulle, mennä tonne. Joo, meillä on vähän semmonen vihollisen asema tuhoamatta paremmat saman tien kun me näyttäytyttää, niin me otetaan vitun tarkkaa tulta. No. Onko Scotti tullut? Nää ampuu mua. Tässä vaan odotellaan sitä. Nice. Mennään loppupoppoon niin 12 kautta, mennään siitä länteen. Alfa 1, Alfa 2, Alfa 3 pisteet järjestyksessä. Tässä mäen harjanteella taas. Täällä kantaakin jo omia haavoittuneita. Tulee vaan lehdet puista. Se on syksy. Sit lähdetään spurttaa. Tulkaa perässä. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Kakkosen vahvuus tosiaan kolme. No vittu, pitää spurttaa, mennä normi. Enemmän. No, alfa 1-5-osesta. Kukasta alfa 1-5-onen omeen sijainti? Ei voi edetä, tulee vitun tarkkaan tulla heti, kun koittaa mennä vesti. Onks noin taloilla havaittu vihollista? On havaittu, ei taistella southwestiin, vaan nopeasti rinteet osa. Kolmon. Siitä kakkosella pitää ei pääsee. Tiedä kun tonne ryhtyy. No mä just saan vain kakkosen. Voinko pommittaa maamiselle salta? No jos siitä pääsee, niin menkää. On kyllä vitun aukeeta, että menee ihan... Takku talo sulle paikata. Juoksen teloksessa tonne lähdet. Ja mä vaan taaksepäin tästä. No ei me siitä mennä. Toisen ryhmän haaris. Totta noin, me ollaan mottipotissa. Meillä on vastamäessä vihollista. Tulkaa tänne pierää. Siksi me voidaan juosta vaan niilo kolmeen. Tarli nelosen kautta. Lähetään nyt jonnekin järtää, saatana kuollaan. Savutus juostaa vittuun taaksepäin. Itään lähetään karkuun. Savutus, savutus, savutus. Ne pitäis mennä. Takavaara, takavaara, takavaara. Otamme myös irti iistä. Joo, kuitti. Sinne yleensä itse smavin käyttäksi. X-ray yhden suuntaan, niin tuli nyt tosi hyvä. Pois sitä estää, pois takavaara alueelta. Vittu, kun mä näen missä kohtaa, niin enää vaan. Kymppi. Mikäs tässä on nyt se kupletin juoni, niin tota... Raava tappelee tuolla. Voi olla, että heti vaihdin käkkärin tossa. Mikä ykkösen vahvuus on? Mulla on yksi mies kuollu, muuten täys vahvuus. Aattis pakeet on samaa reittiä pois. Se ette pysty teitä vaikuttaa kunnolla. Mentiin suoraan tänne niillä kahdella. No siis, pärjätään vielä lisää niillä kahdella saatiin parissa. Tässä on tuota niin, mutta ammuksia kyllä riittää, että voidaan jatkaakin. Jatkakaa nyt vielä heti. Reveli pääsi irti sieltä talolta, mä oon nyt tässä sähkölinjalla, mihin haluat kokon. Kolmannen kysely, oliko uutta reittiä, kiertään etelän kautta reilusti? Joo, mä kuuntelin, niin varmaan Charlie nelosen kautta sinne Bravo 3-1 crossingille. Kolmannen saa lähdetään kokka. Ketä meistä on hengissä? Onko Scotchi mukana? No, mä oon täällä. Mä en harjoitella, että täällä ammutaan niin vitusti. No me päästään tänne Niilo kantansa taakse. Me lähdetään kiertämään towerin takaa ja P31 crossille.
On nyt tässä, missä nää jatkat kaivaa näitä juoksuhautoja. Joo, me petin ohi. Kolmonen sai koko tai sinne crossille. Joo, menkää sieltä ylitte, ettekää hyvä reitti itse. Joo, kun... Eli kiertää toverin itä puolelta ja... Joo. Kuitti. Nämä yritettiin jossain vaiheessa. Ykkönenkin. Koittakaa hetki ampua vielä niinku tuplasti kovempaa, mitä te tähän asti ampua. Sen jälkeen otatte irti ja lähette seuraan tätä kolmosta. Mihin kolmonen meni? Ne menee tätä kolme Bravo 31 kautta ylitte. Ok. Takavaara, takku, takavaara, pitkä matka. Tosiaan pidetään vihollisen mielenkiintoa nyt yllä kolmella miehellä. Tässä on November 12 huudella, mutta oliko meille muita ohjeita? Pitäkää tekin sinne nyt vaan kontekstia yllä. Kuinti tälle. Saatteko te tämän observation pointilla nyt? No, joo, just tiedetään sieltä. Kummalta puolelta kerrät? Iskintää puolelta. Sen jälkeen Southwest tee sitä tuota crossipisteeltä ylityspaikka. Aikaisemmin raportoivat, että Charlie Kutasella on tähystä. Tässä on Revel, mä pääsin Charlie 4 pisteelle irti ja havaintoon vihollisesta sauteen. Kymppi ykkönen. Hotsinhan sä suorittanut tulituksen ryhmänjohtaja maassa. Paikataan tällä hetkellä. Mä te olitkin lähellä. Mä luulen, että kiersit jostain kauempaa. Saatte sen ylös. Saadaan ylös. Sitten tietää, mitä teidän pitää tehdä. Mikä ketsun nykyinen sijainti? Olisiko Tower Southwest joku kolmessa? Kuvitte voi nyt Towerilla, mä lähden tulee Southwestiin. Mä pistin 2x84 sinne. Terveisinä. Tossa aikaisemmin kun takukkaassa peräännyttiin. Niin... Joo. Okei, Bravo taistelee kaukana Southwest. Taitaa EK mä tosta ampuu kans. Southwestissä. Ollaan lähellä tietä, kohta ylitetään. Ei mitään tietoa, onko meillä vihollista. Todennäköisesti vihollista. Pure vihollista, west, north, west, tähystys, torni, juurilla kolme äijää. Joo, näkyy. Etäisyys, mitä? Ykkönenkin. Yks. Tehän puu takas.
Kloutti ylös, vetään November 10 kautta ammuksia ja sitten lähdetään menemään. Good. 30. Lähdittekö liikkeelle? Me yritetään tietää, että... Kolme. Tilanne. Joo, täältä tulee jälkiporukka perästä. Ylitetään crossilla, josta tietä ei vastusta. Kuitti, koittakaa mennä saarelle kutoselle. Joo, ne otti saarelle siellä etelään. Niin, niin siellä on ollut opettaisemmin. Saarelle 7 etelä. Puolella on vielä kukkula päällä. Ajoneuvo jossain etelässä. Voiskans olla Urali? Pääasia, että nyt jengi lopettaa nyt ton suppuutumisen. Charlie 7 eteläpuolella pitäisi olla tavoite. 497 kukkula. En ihan varma ole kyllä, mikä se näistä on. Etelä lähellä joku ajona voi olla. Veikkaa, että se on joku Bravo rekka, mutta tarkistaa. Furia juoksi tänne päin etelävä suuralla. Joo, oma... Oma... Oma rekka. Oma mani. Joo, oma rekka. Oma mani. Tänne kasti tullu. Aika rohkeasti. On kyllä vittu maasta, että saatan juoksenella tää. Se on Bravo meidän vestissä. Taistelee nyt sitä vihollista vastaan. Ilmeisesti joo. Kuolleita brittejä vastaamassa vestissä. Vihollisia tossa edessä. Liikkuu. Etäisyys. Suunta. Tossa suunnassa. Eli lännessä. Lännessä ja. Jatka taas liikettä, että päästään tavoitteeseenkin joskus. Joo, eli aina sitten kun tulee jatkossa noita vihollisilmoituksia, niin yleensä aina suunta ja sitten mielellään etäisyys. Ei mielellään semmosia edessä. Vaan se, että sitten aika nopeasti aletaan tarkentaa sitä. Kärki notkon pohjalla. Kyllä. Saapesti se oma ryhmä nousee mäkeen. Savun kohdalla. Kakkonen. Onko joku meistä savun kohdalla? Kakkosen riimaissa paikkaa. Raketin kuuntelun lopettaa, aloitisikö Pietu? Ollaan tässä November 12, että on tuulta sekä Polannosta että tuolta Sousta. Mä en ole. Sun takana varmaan. Missä ne rekametsästäjät menee? Me tullaan nyt jonkan pohjalle. Ollaan valkoistavassa tiistiin semmoinen 100 metriä. Okei. Okay. Tulkaa valkoiset Savosta Norttiin 300-400 nyt aina. Joo, tässä on muuten hyvä, mut kunto meinaa loppuu tässä niinku tässä marssiessa. Vihollista on siellä ihan ylhäällä. Eli X-ray 5. Ei me olla lähelläkäsiä, me ollaan... Charlie 6, Sierra 14 pohjalla. No, X-ray 5 on ihan tossa vähän mitä hämmättää. Me oran Charlie 7, otetaan sitä tie. Okei, okay, no kärki on sit taas jossain ihan muualla kuin missä mä oon. No me ollaan kaikki tässä tien kohon, tai polun kohon tästä ja... Joka tapauksessa et halua nyt ehkä välttämättä mennä tuonne missä räiskitään. No ei se mitään, menkää vaan sinne mäelle 497. Se riittää. Joo, otetaan porukkaa kasaan mieluummin. Tässä on kolme taistelijaa vasta. Kympikö on? Kymppi. Okei, okay, me tullaan sitten. Kolmonen tavoitteessa, miten jatket? Romani lähipuolustus. Ootteko te nyt siellä seiskan? Aika lähellä, joo. Suurin piirtein. Näetkö sä valkoista savua? Kyllä, sauttiin neljästä. Siinä vestin päällä on vihollista. Toista vestin vihollista ja mitä? Vestin ja sauttiin siitä on vihollista. Koitti käydään tuhoamassa. Se on rinteen päällä. Ne ottaa kai irti. Ne ottaa irti.
Ottaa irti northwestin. Kentsu southissa valkoinen savu siellä kantaa viholliset toisiaan. Joo, niitä pitäis käydä tappaa, mutta mä en tiedä mitä porukkaa, että kai me lähdetään tästä kaksi. Kuitti, missä kentsu te ootte nyt? No vittu sen, kun tietäs, luulisin, että 497 tällä hetkellä tämmönen aukea paikka. Jatko vestiä, että sä tuut tämmöselle polulle. Oletteko te mennyt ylämäkeen sitä paljasta kalliota? Mä en tiedä kalliosta mitään, mä lähdin notkosta vaan ylöspäin tohon tielle ja nyt mä oon tässä tien yläpuolella. Niin siinä on se pieni pieni niinku, okei. Jatketaan vestiä. En nähnyt polkua, mä oon autotiellä. Okei, ryhmä sininen ja loput punaisesta vestiä. Sä oot kentsä tuon voimalinjojen oli mennyt. Joo, ja vihollisen ryhmä tulee just vastaan. Sininen mäen päällä siinä kohta vihollista. Koko pitun ryhmä. Menikö sitä vestiin siis? Okei. Okay. Vestiin. Vihollista näkyy nordvestissä etäisyys 300. Ammu äkkiä HE, se on just mun naama edes. Kuusen jaa. Kyllä ryhmä niin levinni, mut ei voi mitään. Enemmän oikealle, ammuit perään. Joo, mä tiiän. Näin päälle. 10-2. Joo. Kakkosen sijainti edelleen tuon November 12. Ammustilanne ainakin KK osalta kerrotaan. Täällä on omia ruumiita. Ja vahvuus on 4 miestä. Onko ohjeita? Totta kai irti. November 10. Siellä on ammuksia. Kaikki vaan vestii tielle ja ylittää kentsun luokse. Voitte tälle. Omi edessä. Näki. Vihollisia näkyy lännessä 100 metriä. Sain sen jo kampus luo. Mä oon nyt täysin. Vihollisen luo. Onks furasi? Joo, suoraan minne mä ammuin. Siinä on vihollisia. Siinä on ryhmän verran. Mä oon ite nyt tällases kuusikos. Ykkönenkö? Kentsu maassa ilmeisesti. No mä täällä on ollaan ihan just ylittämässä tätä päätietä tän P31 crossin kohdilla on. Kentsu puol ryhmää nyt susta etelään, nähdään sun. Kentsu on maassa rytmän paikka. Kuitti. Jatketaan vestiin vielä. Asasella. Hiekkatiellä nyt. Temppa tuu perässä, Big Joni korjaa kenraalia. Tuukaa sen kuusikkoon se. Mä oon furia sun takana, Southeast. 3 kontaktissa, Charlie 7 länteen, 150. Tossa vihollisen auto. Etänetkä, Scotch. Etänen länteen, tässä puolivälisrinnettä maa on selän takana, saltti 50. Revli ja Temppa kärjestässä, vihollisen uotse mennään siihen. Kymppi. Otettiin tosiaan irti liikuttaa noin November 10. November 12 tippui justiin nyt morvoon. Joo, se tippuu jo osassa. Vihollinen, otti irti. Toista. Ajaja kuoli. Ylitettiin. Ajaa onko teidät takana Scotchin tai Hurraa. Mä oon yhden puun. Scotchin. Laukauksii West Southwest. Uotsi, ne on sulle soitu. Omat Uotsilla. Kivetäänkö me nyt tonne Kukkulalle X-Revis varmaan? Kyllä. Kymppi kolmonen. Tarvitsee lääkitämiä. Kymppi saa sitten kentän ruhoon. X-ray viitonen hallussa. Toi. Ja vihot nyt tapettu tähän mun asemaan. X-ray 5 omien hallussa. X-ray 5 omien hallussa, hyvä toi. Onko uusia ohjeita? No, mä en kannattaa nyt varmaan kiivetä tuon vielä kun vihollinen on. Mitä siellä näkyy? Mikä se on tilanne? Missä kontaktia? Se oli tajuta. Vihollinen yritti ottaa irti ajoneuvolla tuhotteen.
Ryhmä kasaan X-ray viitoselle ne ekat kalliot Lord Vest. Tässä siellä on kontakti, pitäkää sitä, jos ei ole, niin jatkakaa sen kukkula putsaamista. Kuitti, otetaan ryhmä kasaan ja lähdetään vyöryttää pohjoiseen. Arokan nyt on tosi lähellä vihollista todennäköisesti. Meillä on omia tossa pohjoisessa. Muistakaa myös, että se, että kaikki ei suppuu, niin se tilaa tykistöä taas päälle. Onks meillä takku vielä hengissä? Metsi jos spawnaa sitä täällä. Mä hyppäsin respa-rekkaan. Kuitti. Kuitti, mutta nyt muu ryhmä nyt kokoon tosissaan tähän harjantelle, missä se uotsi oli. Kuoli siihen tien ylitykseen. Liikettä Southwest. Omia. Joku niitten ammopisteet. Vihollista liikkuu X-ray vitosta Northiin noin 150 metriä. Näkyy. Tulta. Sinne vaan vyöt vaan jossain siellä ne. Tossa nyt stabiilinen. November 10. Tää ei varmaan nouse. Me otetaan meidän kaksi reispaukkua, se on tulossa tähän. Täysys Northwestin. Ja voin ottaa kyllä lisää ohjeita sitten. Apuvat singlella X-rayta, tätä X-ray-mäkkiä. Kohta tulee vastitykistä. Äkkää meikä kurkkimaan nyt X-ray vitoselta sinne vihosan suuntaan. Levittäkää ryhmitystä, olkaa mäellä. Meillä on tuo ryhmä test eastiin, vihollinen hyökkää päällä. Toista. Meillä on test eastiin 50, vihollinen hyökkää päällä. Joo, ne hyökkää kans tosta Northwestin suunnalta. Joo, ne yrittää tulla. Ehkä ei olla tässä kukkulaa. Laita reveli yläkertaa viesti, vihollinen hyökkää. Saiko reveli? Joo, ne tulee tuolta. Tuonne. 10-3. Vihollinen tekee vastahyökkäyksiä X-ray-vitosella. Joo, tuon. Vihollinen teki vastahyökkäyksiä ja reveli kun. Sain yhden haavoitettuun, mut se jäi kuuluvaksi piiloon. Käsikranaatti. 20. Ei ku 10. 1. Ne yrittää nyt tulla tästä tää polku. Ne yrittää nyt tulla tosta. Charlie 6, Charlie 7 välissä, lähden. Mennään parhaakaan jälkeen Charlie 7. Joo. Se kolmonen on siellä päällä, no kusessa minkään. Eliks tää on noin katveeseen? Vai? Joo, se on tossa takana. Se on toi. Jää, tullaan Southeastista. No nyt on ainakin telotettu. Kymppi, kaks. Kymppi. Nevermind, eikä noita katsottu. Ohoi, että sitä, mitä lähdetään tekemään. Kuren monta ammusta sulla. Hakeudut Charlie kutoselle tuota Bravo. Escorts varo, tai kukre. Alarinteessä, lännessä on vihosia. No, 100 metrin päässä. Otetaan irti vai yritetään mennä Southin puolelle kiinni? Kumpi. Otetaan ehkä irti. Mistä vitusta ne luodit tähän tulee? Ykkönen on kontakti. Pidän tilaa tykistöä tähän mäelle. Irtartaan Southeast. Ketä on vielä pystys? Big John pystys. Viime minuutin hintihyökkäys. Right, same good as last time. Bravo in the right, Alpha in the left. Bravo in the right, Alpha in the left. Fuck, bravo. Yeah, bravo oikein. Bravo. There's a lot of fucking Alpha, Jesus. Yep. Don't fucking know you're all Alpha. might need a second truck to go with the first truck. Oikein. No. Vaikka.
Just make sure. Right, Simo, get in my... Et voidaan ampua joka suuntaan. Kyllä. Tätäkään pystyy ampua. That's not very nice. Kakkonen kontaktissa. Vihollinen karkeasti XV-osalla. Ollaan puskemassa sinne päin. Where's Oscar? Ei KK:t kouraa tästä vaan drive-by. Vittu mikä drive-by tälläkin tuli. Tulee mieleen se Vanillan C-sotikopteri, missä on neljä matkustajista kumpaakin puolella niinku avoimella. Niin siinä takana joo. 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 November 10. Hot out, sieltä kaikki vaan. Fire! Check kilo back. Bravo kilo message. Bravo kilo. Bravo kilo. Roger, out to you. Alpha, is November 10th still an okay place for your reading sets? I don't know. Full speed. Rush me! He's already there, okay. I'm on the block here. Alpha, Kilo, Sierra 14, yes? Kilo, Roger, Sierra 14. Back to Simo, we are going to Charlie 7, Charlie 5. Oscar, you're flying. Yo, I guess I'm just going to be tired. I'm going to be tired. Seuraavaksi terävä tinkki. Yeah, heard zero. No, tämähän se olisi. No, puukkohan mä toivoin just 2 minuuttia sitten. Tuntuu jännä, kun inventorissa on 12.2. Se on, ei oo sitten 40 jalan köysi. No koska se on tietenkin SI-natomitoissa. Muodettu SI-järjestelmään, niin tuon metriössä. En kyllä tiedä, miksi yli 40 jalan köysi. Tasaluku. Kakkonen tiukossa no, paikassa. Vihollinen hyvissä asemissa XV-tosen päällä. Me ollaan siitä noin 100 metriä, mutta ehkä pystyy eteenpäin. Itseasiassa mä pystyn ehkä kokkaan oikein kautta sinne. Mä ajattelin, että voisit ottaa sen jonkun X-ray 2 ja haluat ottaa 3. Okei, no niin, koitti me otamme irti. En mä nyt tiedä vielä. Elävänä purkkaa. Tura sinne on mennä hakkaan päätä, kun ne tuo kaiken voiman sinne, niin mennään me muuhun. Vyöstä kiinni jokaisesta ja vetää pois vespaa. Mitä ulos on mitä? No, näköjään. RVD is mati. Oh, lost. Destination. All right.
Sierra 14. Otetaan X-ray 2. X-ray 5:llä vihollista. 2 on myös mennessä sinne samaan paikkaan. 2 tässä ollaan aika paskana, menetään ukkoja koko ajan. Korjaus 2 ei oo menossa sinne. Voi vittujen kevään taisi, et mulle mikki päin. Missä te ootte? Lähtiin sitä autolta. Ai niin, sä oot siellä etulinjassa jo. Mä täällä outpostilla. Siis, outpostilla? Ei outpostilla, vaan mikä tää nyt on tää? Observation. No nyt jalkauduttiin CR-velille toista semmonen 800 metriä southwestiin, lähdetään puskeen west-northwestiin X-ray 5 suuntaan. Toista. Eli ollaan Sierra 14 osasta 800 metriä southwestiin, lähdetään kohti X-ray 5 noin sinusta semmonen westiin noin kilometri. Kyllä. Tervetuloa. Kenraalin mikki muuta lakua ei kuulu mitään. Kyllä se toimii sillä. Ja se on sitten ongelma omassa päässä. X-ray 2 välikössä, otetaan tuo X-ray 1 niin kakkoon. Pitäisikö raketin sinne vai? Ei, minkä takia polanaattaa vihollista, X-ray 1 mitä helvettiä me tehdään täällä? Niinku southwestin jälkeen, no, näyttäkö itse menee sinne polanaattaa? Voitais ketsu kysyy lisäohjelta Tuntsalta. No ei me nyt enää keritä mihinkään juoksi. No he on nyt X-ray 5, jos siellä on vihollis, niin sehän on otettu haltuun sinne. Kentsu otti osuman. No ei helvet, ne se kuoli, ei kuollut. Reveli jatkaa ryhmänjohtajana. Mistä se ammuttiin? Vihollisen navetukin ottaan tähän alkuun. Niin. Lattakaa myös sauttia, ettei siellä määllä ketään oo. Huurean, pistä sinne savuun muutama sinkot. Otetaan konekivääri tähän, sit lamauttaa ja loppuryhmä jatketaan hyökkäystä sinne. Saas mä suojata sauttia. Joo, tuon vasemmanpuoleisen savun siitä vasemmalla. Juoksee karkuun. Kyllä joo. No ei pääs. Ennä. Vihollinen 245 suunta. Joo, siinä on vihollista. Se on 6. Tuolla on
enemmän southwestissa on jotain vihollista. Ota oikealle 20 metriä edellisestä iskemästä. Selkä. Mä ylitin tien itse. Tuon savun luo vai minne? Siitä joo. Ihan savun vasemmalle puolelle kun pistää niin. Hyvä, punainen jää suojaamaan tähän, sininen hyökätään vasemmalta puolelta. Päätetään tästä kakkonen, joo. Takaa aloittaa yksi. Tähän on puolustusurmi. Aitetaan kuusikos. Niin sininen partio on liikkeelle, punainen jää siihen suojaamaan, sininen hyökkää vasemmalta puolelta sinne. Asia selvä. Vihollinen taisi ottaa irti punainen, ottakaa irti ja tulkaa sinisen perään. Me ollaan teistä southwestiin. Fure on sun etu vasemmalla on se vihollinen. Kato onks se kuun. Sun oikealla. Sun oikealla. No tää on oma ja se on kuollut. Vihollista kalliolla X-Revis. Takku tarttis medikkiä Pictoni alhaalla. Mä oon paikannut sen muuten. En oo ihan varma. Näetkö valkoista savua susta jonnekin south-southwestiin, Takku? Voidaan tuuttaa vaan sinne mäelle sinkoo, tää peli loppuu kohta muutenkin. Voit. Siellä on ne ryhmät yksistöistä siellä kivien takana keskellä. Siinä oli myös omaa, mutta ei se enää mitään väliä. Se oli haavoittanut. Tai kuollut siis. Mä menin suoraan tonne X-Reviin, mä kiertäisin sen vittu ihan paska paikka. Joo, tehdään niin. Turhaa kuolla sinne. Takku, näetkö niinku punaista savua, vaatko antaa jotain suuntumaa, missä olet? Temppaimme nyt saada sitä medikkiä, liity vaan hyökkäyksiä. Ei, se nousi. Furea noin tosiaan huipu. Mun loppuu stamina justes. Joukkoille tiedoksi, kolme on nyt saavuttanut X-ray vitosen hyökätä etelästä. Hyvä työt. Kakaa vasen putsaamista. Kärki on nyt tässä mäen päällä, mikä on X-Ray-5, tää eteläinen nyppylä. Nyt sit varovaista puhdistusta, että pidetään tota niin, tää niinku miehiä täällä mäellä hengissä.
ajoneuvo lännessä. Ei voi olla oma. No, eipä oo väliä enää.